Tere õhtust! Rõõm on kõiki näha, kes on jõudnud ja võtnud aega. Ja me oleme täna tulnud lihtsalt Jumala kotta, kuulame Jumala sõna ja osa saama sellest, mida Jumala vaim meile täna jagab. Meil on rõõm endi keskel tervitada Juhan Norolambit uuesti. Terve tulla tagasi ja vaatame siis, kuhu see asi välja läheb. Ja täna on niisugune lihtsalt omapärane päev, et kõik asjad tahavad kihiti olla, nagu ma ei tea, kuidas teiega tundub, aga mul on täna niisugune tunne, et sügis on juba alanud mingil viisil, sest töide tegemisi on nii palju. Ja võibolla, jah, hedi äkki siis oled nii hea, võttelgid täna ka, kui see sobib sulle. Ja kiitus Jumalale. Et me ei taha nagu väga pikku juttu teha ja algame pihta. Tõenäoliselt on niimoodi, et siin läheb ellagi pikemaks palvetamiseks. Sellepärast me teeme alguses niimoodi, et laulame Jumalale ülistust ja siis meil on mõni asja on veel teha ja siis laseme Juha peale. Eks ole? Ja siis, kui tema on peale, siis on juba läheb nii, et läheb siis nii kui läheb. Ja ega ei olegi rohkem midagi. Mina ka ei tea, mis saama hakkab, saame näha. Amen. Igal juhul see on olnud väga hea. Eelmine kord oli väga suurepärane, mida Jumala vaim tegi ja mida ta rääkis. Kiitus Jeesusele. Aga kumardame oma peapalveks kõigepealt. Meie isa, kes oled taevas, me täname sind, et meil on eesõigus tulla kokku sinu nimele selles paigas. Täname Jumala, et sa oled kinkinud selle päeva, et sa oled kinkinud võimaluse tulla kokku. Kuulata su sõna, saada puudutatud sinu vaimu läbi. Ja Jumal, ma tänan selle eest, et sa oled igale ühele annud ühe võimaluse astuda täna lähemale sulle. Ma kiidan Jumal sind selle eest, et sa ei ole täna siin mitte selleks, et olla mingisugune vali ülevaataja, vaid et sa oled siin, et hoolitseda oma lammaste eest, et sa oled siin selleks, et juhatada, näidata võibolla asju, mis ei ole nii, nagu peaks olema. Aga selle mõte on see, et nad võiksid olla paremini. Et meiega asjad võiksid olla nii, nagu sinu hea tahe meie suhtes on. Au ja ülistus olgu sinule. Ma tänan issand, et sa vabastad, et sa puudutud, et sa õnnistad täna oma rahvast siin selles paigas. Au ja kiitus ja tänu olgu sulle selles paigas nüüd ikka ja igavesti. Ja issand, me tõstame sinu nime kõrgeks üle kõikide asjade Jumal, üle iga mure, issand, üle iga valu, üle iga väsimuse. Ja Jumal, üle igasuguse depressiooni, üle igasuguse võimetuse, Jumal. Ja Jumal, ma täname, et see, mida sina oma ligiolus meile jagad, on väga tõsiselt ja sügavamalt võimekam ja suurem kui see, mida inimene on suuteline tegema. Ja tänusend, et see, mida sina oma vaimus annad, saab täna vabalt liikuda. Jeesus, sinu vaimu läbi selles paigas. Au ja ülistus olgu sinule. Siis me pühendame ja õnnistame seda aega sinuga koos olemiseks. Jeesus nimel. Amen. Sinu nimel kokku tulnud me. Sinu nimel me kõrgeks kiidame. Sinu veri on pesnud me patu süü, julgelt trooni ette tuleme me nüüd. Sinu nimel kokku tulnud me, sinu nimel me kõrgeks kiidame. Sinu veri on pesnud me patu süüb, julgelt trooni ette tuleme me nüüd. Halleluja, su nime kiidan ma. Halleluja, glooria. Halleluja, sa oled me
Sin duda te es más como un yudo, sin duda.
kogu mu süda ja minu hing täis on sinu rõõmu. Kogu mu süda ja minu hing täis on sinu rõõmu. Sind oodates ma kogun jõudu, sind oodates ma kogun jõudu, sind oodates ma kogun jõudu, iga Jeesus. Aamen. Aamen. Võtame istet. Jumala rauha. Jumala rau teile. Mugav olla täällä Eestisse taas. Et hästi tore on olla jälle taas Eestis. Ja kiitoksia kovasti, että saimme tulla tänne toista kertaa. Ja suuret tänud, et me võisime teist korda taas siia tulla. Olimme helmikuussa tänä vuonna täällä ensimmäisen kerran. Veebruaris olimme siin esimest korda. Ja nyt olemme täällä toista kertaa. Ja nyt olemme siis siin teist korda. Kuinka moni teistä oli paikalla silloin, kun helmikuussa me kävimme? Kes olid siin kohdalla eelmine kord, kun nad olid? Oh, nee. Puolet on ollut paikalla silloin. Mm. Puolet on, olid siis kohdalla. Hienoa, että teitä on tullut muitakin tänään. Ja tore, että teitä teisikin on tänään tullut siia. Rukoillaanko tässä ihan lyhyesti? Ja palvetamme lyhidalt. Pyydetään siunausta tälle sanaosuuden lisää. Ja palume ynnistus sellele sanalle, mistä jäätakse. Voitko nousta ylös? Kas sa võid püsti tõusta? Kiitos kaikki valtias Jumala. Tänu sulle kõik võimas Jumal. Te saamme tänään olla sinun armostasi koolla. Et me võime sinu armust täna siia kokku tulla. Rakkaan poikasi Jeesuksen nimessä. Sinu kalli poja Jeesuse nimel. Herra, kiitos, että olet meidät tuonut tähän paikkaan. Isä, ma tänan, et sa oled kutsunud meid täna siia kokku.
Olet kaikki nimeltä tuonut. Ja olet kõiki nimeliselt kutsunud. Herra, sinä tiedät kaiken, mitä meidän sydämessämme on. Ja sä tead, mis meie sydämetes toimub. Ja siksi meillä on turvallista olla täällä. Ja sellepärast on meil turvaline olla siin. Me olemme tulleet, Herra, sinu eteesi. Isä, me olemme tulnud sinu ette. Me emme tule ihmisen eteen. Me ei ole tulnud inimeste ette. Vaan me olemme tulleet, Herra Jeesus, sinu eteesi. Vaid me olemme tulnud, Issand Jeesus, sinu ette. Me haluamme koroittaa sinun nimeäsi tänään. Ja me tahame kõrgeks tõsta sinu nime siin paigas. Me haluamme koroittaa sinun nimesi kaikkien muiden nimien ylitse. Ja me tõstame kõrgeks sinu nime üle kõikide teiste nimede. Ja sanome, et olkoon Jeesus meidän Herramme tänään. Ja ütleme, et Jeesus on meie Issand täna. Tässä paigassa. Siin paigas. Nyt ja iankaikkisesti. Nyt ja igavesti. Kiitos Jeesus, että avaat meidän sydämet. Tänu Jeesus, että sa avaat meie sydämet. Kuulemaan, mitä sinä puhut. Kuulmaks seda, mitä sinä räägid. Ottamaan sen vastaan. Ja võtmaks selle vastu. Ja pitämään siitä siihen kiinni, niin kuin sinä olet tahtonut. Ja et me võime sellest kinni hoida, nii nagu sinä tahad. Herra, anna rohkeus puhua sinun sanasi. Issand, anna julgust rääkida sinu sõna. Ja ojenna kätesi niin, että sairaat paranevat. Ja siruta käed nii välja, et haiget saaksid terveks. Ja tunnustekoja ihmeitä seuraa sinun nimesi kautta. Ja tunnustähed ja imed tulevad sinu nime kaudu esile. Me lubame antaa kaiken kunnian sinulle. Ja me lubame, me anname kogu au sinule. Kaiken ylistyksen ja kiitoksen. Kogu ylistuse ja kiituse. Kiitos Jeesus. Tänu sulle Jeesus. Amen. Amen. Ole hyvä, istu. Istuge. Jumala on hyvä. Jumal on hea. Amen. Amen. Saako Eestissä sanoa aamen kokouksessa? Kas Eestis kogutuses öeldakse aamen? Oh, se on hyvä. Mä tarkistin vaan tämän. Et se on hea, että mä igaks juks kontrollisin jos se on kielletty, niin sitten mä en pyydä sanomaan. Et kui se on keelatud, et siis mä ei palu teil seda öelda. Mutta kaikilla on vapaus sanoa se. Aga kõigil onneks vist on vabadus seda öelda. Odotatko sinä tänä iltana jotain saavasi Herralta? Kas sa ootad, et sa saaksid midagi täna oma Issandalt? Kuinka moni odottaa saavansa tänä Herralta? Kes ootavad midagi Issandalt täna? Melkein kaikki. Peaaegu et kõik. Hyvä. Niin minäkin odotan, että Herra täällä meille antaa, mitä hän tahtoo. Ja minäkin ootan täna, että Issand annab meille seda, mitä tema tahab. Raamattu on ihmeellinen kirja, eikö vaan? Et Piibel on yksi imellinen raamat, on ju. Ootko sa lukenut sitä tänä päivänä? Kas sa oled seda täna lukenut? Ja kun pyöritti päätä. Mõni raputas pead. No, ei se mitään. Ei se ole synti, että et tänään lukenut raamattua. Ei, sest ei ole ka midagi. Et se ei ole patt, et sa täna pole piiblit lukenud. Mutta hyvähän sitä olisi lukea joka päivä, jos vaan ehtii. Aga kui saaksid, kui vähegi saaksid, siis oleks hea, kui sa seda igapäev loeksid. Tosi tärkeää on lukea sanaa. Se on tõesti oluline lukeda sõna. Ja myöskin omaksua se, mitä siellä puhutaan. Ja samas se omaks võtta, mitä sa siit loed. Koska se on sinua varten. Sest see on sinu jaoks. Se on sinua varten. Se on sinu jaoks. Se puhuu sinulle suoraan. Se räägib otse sulle. Ja kaikki ne asiat, mitä täällä puhutaan raamatussa. Ja kõik need asjad, millest siin piiblis räägitakse. Ne on totta. Need on tõsi. Eikö vaan? Tõde. On ju nii. Uskotko sen? Usutsa seda. Kaikki, mitä täällä puhutaan, ne on totta. Et kõik see, mis siin kirjas on, see on tõde. Ja kaikki, mitä ne sanoo siellä, ne kuuluu sinulle. Ja kõik, mis siin öeldakse, et see kuulub sulle. Eikö valtavaa? On ju võimas. Ajattele, meil on kaikki valtias Jumala. Mõelge, meil on kõik võimas Jumal. Joka loi kaiken. Kes lõi kõik. Hän sanoi sanan ja niin tapahtui. Ta ütles sõna ja nii juhtuski. Ja meidätkin hän on luonut sanallansa. Ja meidki ta on sõna läbi loonud. Kaikki on luotu sanan kautta. Kõik on loodud sõna läbi. Halleluja. Halleluja. Ja sitten kun hän on luonut kaiken. Ja siis kui ta on kõik loonud. Niin hän on antanut tämmöisen käsikirjan. Siis ta on annut sellise juhise, ja? Niin, tämmöisen oppaa meille. Jah, see on selline juhtnöörid meil siin. Jonka kautta me tiedämme, miten meidän pitää elää. Ja selle kaudu me teame, kuidas elada. Valtava asia. Võimas. Sen takia on tärkeää lukea tätä sanaa. Ja see pärast on oluline seda lukeda. Että me opimme ymmärtämään, mitenkään Jumala on tarkoittanut meidän elävän. Et me õpiksime seda, kuidas Jumal on mõelnud, et me peaksime elama. Mä kattelen tästä, onko täällä kello? Ei ole. No, kello hyvä paikka. Ei ole siin, hyvä paikka, ei ole kelloa. Se on väga hea, et kella ei ole. Halleluja. Ja siksi on tärkeää, että me ymmärrämme, että Jumalan sana on meitä varten. Ja see on oluline, et me saame aru, et Jumala sõna on just minu jaoks. Koska me oleme hänen loomiansa. Kuna me oleme tema looming. Niin hän tietää, minkälaista me tarvitsemme. Ja ta teab, mida me vajame. Ja se sana on elämä meille.
Ja see sõna on elu meie jaoks. See on, nii sanoi Jeesuskin, kui hän vaelsi maan päällä. Ja nii ütles Jeesuskin, kui ta elas siin maa peal. Nämä sanat, jotka minä olen puhunut. Et need sõnad, mida minä rääkisin. Ne ovat hengi ja elämä. Need on vaim ja elu. Hengi ja elämä. Vaim ja elu. Ja sen takia sinun ja minun on tärkeää kuunnella ja lukea sanaa. Ja seepärast on oluline, et sina ja mina, et me kuuleme ja loeme sana. Koska mehän olemme hengellisiä ihmisiä, eikö vaan? Sest me oleme ju vaimsed inimesed. Vaikka aina ei tietenkään siltä tunnu. Et alati kyllä ei tuntu niimoodi. Me itsestähän sanotaan Raamatussa, että me ollaan sekä lihallisia että hengellisiä. Et siin Biiblis öeldakse, et me oleme nii lihaskäijad kui ka vaimuskäijad. Mutta meidän pitäisi elää hengellisen elämän mukaan. Aga me peaksime elama vaimus. Ja koska me olemme hengellinen ihminen. Ja kuna me oleme vaimne inimene. Kun me olemme uudesti syntyneet ylhäältä. Kui me oleme ylalt uuesti syntinud. Kun Jumalan henki on uudesti synnyttänyt meidät sanan kautta. Kui Jumala vaim on meid uuesti synnyttänyt sana kautta. Niin meidän ravintomme on myöskin hengellistä ravintoa. Siis meie toit on ka vaimne toit. Me kyllä voimme syödä tätä fyysistä ruokaa paljon. Et me võime küll palju süüa seda päris, noh, seda toitu. See tekee meistä tämmöisiä hyvin helposti nähtäviä. Ja see teeb meist sellised hästi väljapaistud või hästi nähtavad. Mõisiä isokokoisia. Sellised suured. Mutta see ei auta meidän hengellisen kasvuun yhtään. Aga see ei aita meie vaimset kasvu mitte kraas. Siksi meidän täytyy syödä tätä Jumalan sanaa. Ja seepärast me peame Jumala sana sööma. Eli lukea sitä. Ehk siis lugema. Koska siinä on ainoastaan henki ja elämä. Sest ainult siin vaim elab. Valitettavan paljon tänä päivänä me nähdään, että ihmisillä on niin kiire. Kahjuks on inimestel tänapäeval valdavalt väga kiire. Että ihminen ei ehdi lukemaan sanaa. Ja inimene ei jõua lukeda sanaa. Sinun täytyy ymmärtää, että jos sinä olet syömättä yhden päivän. Sa peaksid aru saama, et kui sa oled üle ühe päeva söömata. Niin sinä olet hyvin suuressa nälässä, eikö vaan? Siis sul on üpris suur nälg. Ja jos sinä olet monta päivää syömättä. Aga kui sa oled juba mitu päeva söömata. Niin hetken kuluttua sinä et enää ole nälässä. Siis mõne aja pärast sa enam ei ole näljas. Mutta sinä alat kuihtumaan. Vaid sa hakkad lihtsalt nagu kokku kuivama. Minä tiedän, mistä puhun. Ma tean, millest ma räägin. Olen paljon paastunut, vaikka nyt päällepäin käykään siitä. Et ma olen palju paastunut, kuigi niimoodi pealt näha ei ole näha. Nyt vähän aikaa en ole paastunut. Et nüüd mõnda aega ma ei ole paastunud. Mutta olen paljon paastunut pitkiä paastoja. Aga ma olen palju paastunud ja pikki paaste teinud. Ja tiedän, miltä tuntuu, kun on nälkä. Ja ma tean, mis tunne see on, kui on nälg. Ja myöskin, että kun see nälga loppuu. Ja ka siis tunnen seda, või tean seda, mis on siis, mida sa tunned siis, kui see paast lõpeb. Mutta ümmärrät see, et jos sinä oled syömättä tarpeeksi kauan. Aga saa aru, et kui sa oled piisavalt kaua söömata. Elle Jumala tee ihmette. Ja kui Jumal ei tee imet. Niin sinä kuolet. Siis sa sured. Ei ole vaan. On ju nii. Miten voi olla toisella tavalla sitten hengellisen ruoan kanssa? Aga mis siis on teistmoodi vaimse toiduga? Miten voi olla toisella tavalla hengellisen ruoan kanssa? Kas vaimse toiduga on teistmoodi või? Jos on tarpeeksi kauan syömättä hengellistä ruokaa, niin miten käy? Et kui sa pole pikka aega söönud vaimset toitu, mis kuolee. Siis juhtub? Sa sured. Hengellisesti kuolee. Sa sured vaimselt. Eikö vaan? On ju nii. Amen vai ouch? Amen, ouch. Varmasti moni, joka on ollut pitkään uskossa, niin on tämän vaiheen kokenut. Et need, kes on pikalt usus olnud, need on võibolla vahel kogenud. Et on niitä kausia, jolloin ka ei maistu ruoka. Et on neid selliseid perioode, kus toit ei maitse. Jumalan sana ei maistu. Jumala sõna ei maitse. Ja sinu hengellinen elämäsi kuolee. Ja sinu vaimne elu sureb. Mutta sen tähden on mahdollisuus tulla takaisin. Aga siis on võimalus tagasi tulla. Ja pyytää Herralta, et anna minulle sinun sanasi nälkä. Ja paluda issandalt, et anna mulle nälg oma sõna järgi. Anna minulle rakkaus sinun sanasi. Anna mulle armastus oma sõna vastu. Anna minun rakastua uudestaan sinun sanasi. Anna, et ma võiksin uuesti armuda sinu sõnasse. Ja kyllä hän antaa. Ja ta annab sulle siis. Ja yhtäkkiä sä huomaat sen, et elä ilman sitä sanaa. Ja äkki sa mõistad, et sa ei suuda elada ilma selle sõnata. Halleluja. Halleluja. Kuinka moni tänä päivänä kaipaa sellaista, että saisi rakastua sanaan uudestaan? Kui paljud teist täna igatsevad, et võiksid uuesti sõna hakata armastama? Aika moni.
On päris paljud. Ja te toiset, jotka ette nostaneet kättä, niin tekin ehkä haluatte. Et need teised, kes te ei tõstnud kättä, ma arvan, et teie ka vist ikka tahate seda. Te ette tiedä oikein, mitä te haluatte. Aga te veel ei tea õieti, mitä te tahate. Ja te olette ehkä sen verran ujoja, ettei uskalla nostaa kättä ylös. Või siis olette natuke sellised ujedat tai, tagasihoidlikud, et te julge kättä tõsta. Tai sitten te olette vaan kyllästynyt tällaisen amerikkalaisen tyyliin. Või siis olette, on teil juba siiamaani sellisest amerikastiilist. Pitää nostella käsiä ylös. Käsi ylös ja tai pitää nousta kohta ylös ja alas. Või siis mut kui tõuse püsti ja istuma. Tai sitten sanokaa joku sana minun perässä. Või siis jälle, et korrake minu järgi mingi asi. Minä ymmärrän. Ma saan aru. Mutta asia, minkä haluan sanoa tässä. Aga asi, mis ma tahan öelda. Että kun me rakastumme sanaa. Et kui me armumme sellessa sanassa. Niin silloin me rakastumme Jeesukseen. Siis me armumme ka Jeesusesse. Ja Jeesushan muhteli sitä seurakuntaa siellä ilmestyskirjassa. Ja Jeesus nagu riidles või selle kogudusega. Et see minul on sinua vastaan, et sinu oled hüljenud ensi rakkautesi. Et mul on sinu vastu see, tähendab, ma olen, jah, mul on sinu vastu, et sa oled jätnud või kaotanud selle esimese armastuse. Ja siitä hän pyysi tekemään parannukse. Ja siis ta kutsus üles tegema muutust või meeleparandust. Tehdä niitä ensimmäisiä tekoja. Et nad võiksid teha need esimesi tegusid. Ja kui ihminen sündyy uuresti ylhäältä, mitkä ovat niitä ensimmäisiä tekoja? Ja kui inimene sünnib uuesti ülevalt, mis on siis need esimesed teod? Ne on sitä, että me haluamme syödä Jumalan sanaa. Ja see on see, et me tahame süüa Jumala sanaa. Koska kun lapsi sündyy tuolta, niin kuin luonnollinkin lapsi sündyy. Niin nagu loomulikult, kui laps sünnib. Niin se huutaa nälkäänsä. Niin see esmalt kohe karjub nälja pärast. Ja silloin kun me synnyimme. Ja kui meie sündisime. Uuresti ylhäältä. Uuesti ülevalt. Jumalan lapsiksi. Saades Jumala lasteks. Niin meillä oli hirveä nälkä saada Jumalan sanaa lukea, eikö vaan? Ka meil oli ju siis tohutu nälg lukeda Jumalan sanaa. Ja valtava nälkä lukea ja kuunnella Jumalan sanaa. Ja tohutu nälg kuulda ja lukeda Jumala sanaa. Mutta tänä iltana täällä on monia paikalla. Aga kui täna õhtul siin on mõni jotka koha. Jotka olette tulleet aivan kuin pikaruokaravintolaa. Kes on tulnud nagu ühte sellisesse kiirtoidu restorani. Te olete tullut tänne niin kuin syömään McDonaldsissa. Te olette tullut siia, et syüa nagu McDonaldsissa. Monta kertaa seurakunnan kokoukset ovat kuin McDonaldsilla drive-in tämmöisessä baarissa. Et vahel on koosolekud just kui sellised need McDonaldsid või need drive-inid, need sõidad läbi ja saad oma portsu kätte. Ja. Mul on kova nälge. Et mul on suur nälg. Mutta mä en halua valmistaa sitä itse. Aga ma ei vitsi seda ise endale teha. Tai mul on niin kiire, että mä en ehdi. Või mul on nii kiire, et ma ei jõua teha. Ja siksi mä menen tämmöiseen pikaruokaravintolaan tai pikaruokapaikkaan. Ja siis ma lähen sellisesse kiirtoidu restorani või ja kohta. Mä ajattelen, että mä syön sen nopeasti. Ja siis ma arvan, et ma kiiresti kukistan selle ära. Siin on kaikki valmiina. Et seal on ju kõik valmis juba. No sit mä voin jatkaa omia kiireitä. Ja siis ma võin jälle oma kiirustamise edasi kiirustada. Seurakunnan ihmisissä on monta kertaa samanlaista. Ja koguduses on palju selliseid inimesi. Meissä uskovissa. Meissä uskovissa. Meie usklike hulgas. Me tullaan seurakuntaa. Me tuleme kogudusse. Ja me ei haluta muuta kuin ottaa nopeasti vastaan se, mitä sillä on valmiiksi valmistettu meitä varten. Ja me ei taha rohkemat kuin võtta kiiresti vastu see, mis meie jaoks on siin valmis pantud. Kun meillä on niin kiire. Sest meil on ju nii kiire. Tai me emme jaksa itse vaivautua. Või me ei jaksa ise nagu kaevata sinna sisse. Mutta jos me syöme tarpeeksi paljon pikaruokaa. Aga kui me sööme liiga palju sellist kiirtoitu. Minkälaisia meistä tulee? Millised me siis oleme? Hyvin helposti nähtäviä. Taas jälle väga hästi välja või nähtavad. Semmoisia ja vähän sellaisia niin kuin pehmoisia. Sellised, noh, niukseid natuke pehmekesed. Ei oikein terveen näköisiä. Ja mitte väga terved ei näe just. See on vähän niin kuin sorsat, jota on syötetty pullamössölle. See on niin kuin see part, keda on vist sellel mingi saiaga söödud ja saiapudiga söödud. Ja sellaisia tulee seurakuntalaista monta kertaa. Ja väga tihti koguduse liikmetes saavad sellised. Ne istuu seurakunnan kokouksessa. Nad istuvad koosolekutel. Ja ne on valmiina suu auki ottamaan vastaan. Ja neil on suud ammuli, et valmis vastu võtma. Mahdollisimman helppoa ja yksinkertaista. Ja võimalikult kiiresti, võimalikult kerget toitu. Valmiiksi pureskeltua. Sellised, mis on juba läbi nämmutatud. Ja see on nopea syödä. Ja seda on hea ja lihtne süüa. Ja saa taas mennä pois. Ja siis saab jälle kiiresti minema minna. Ja taas viikon päästä uudestaan. Ja nädala pärast taas tulla. Ja taas pois. Ja jälle ja taas uudestaan viikon päästä. Ja nädala pärast jälle uuesti. Ja niin edespäin. Ja nii edasi. Mutta siinä välillä ei koskaan kerkiä itse tätä lukemaan tätä sanaa. Aga seal vahepeal nagu ei loe ise üldse sõna. Eikä koskaan itse ajattele, mitä täällä sanotaan.
ja ei mõtle üldse selle üle, mida siin ei rukoile ja püüda, et Herra avas sana. Ja ei palveta ja ei palu, et Jumal avaks selle sõna. Ei tutki päivin ja öendeta sana. Ei uuri sõna päeval ja öösel. Ei ota jakeita täältä ja mietiskele niitä viikkoa, kahta, kolme ja kuukauden, kaksi, kolme. Ei võta siit ühte lõiku ja ei mõtle selle üle päev, kaks, nädal, kuu. Eikä anna sen sanan tehdä työtä. Ja ei lase sellel sõnal enda sees tööd teha. Vaan mieluummin käydään hamburilaispaarissa. Vaid meelsamini käiks selles hamburgeripaarissa. Ja maistella, että oliko ne mausteet tällä kertaa oikeat. Ja siis niimoodi maitsed, et noh, et kas need maitsed on nagu kooskõlas või on need head või õiged või? Vai laituko see liiga ketsuppia? Või on seal liiga palju ketsuppit? Vai liian vähe sinappia? Või liiga vähe sinepit? Vai oliko siellä sitten jopa liian vähe jotain höysteid? Või oli seal siis salattia? Liiga vähe mingeid lisandeid või salateid? Ja me vertailemme näitä eri hamburilaispaikkoja. Ja siis me võrdleme neid erinevaid hamburgeriputkasid. Että kyllä Hesburger ja Mäkkäri on paljon parempia kuin toi tommonen paikallinen grilli. Et see Hesburger või McDonald's on palju parem kui see mingi kohalik grilliputka. Okei, okay, ümmärrätkö? Saad aru, millest ma räägin. No tämä oli tämmöinen extempore saarna sinulle. See oli selline äkilline saarna sinulle. Ah, see oli selline kiire jutlus sulle. Minkä mä koin sulle tähän alkuun puhua? Minkä mä koin sulle alkuun tähän puhua? Et see, mida ma sulle alguses tahan rääkida. Mut sa ümmärsid viestin, eikö vaan? Aga sa vist said sellest mõttest aru või sellest sõnumist aru, mis ma mõtlesin. Me eletään vakavaa aikaa. Me elame ühel tõsisel ajal. Ja Jumalan tahtuu, et hänen lapsensa kasvaisivat. Ja Jumal tahab, et tema lapsed kasvaksid. Koska tämä Jumalan sana on tarkoitettu kaikille. Sest see Jumala sõna on mõeldud kõigi jaoks. Jumalan sana on tarkoitettu jokaiselle, joka on hänen lapsensa. Jumala sõna on mõeldud igale tema lapsele. Ja kaikki nämä asiat, mitä tänne on kirjoitettu, on ihan samalla lailla sinulle tarkoitettu kuin minullekin. Ja kõik need asjad, mis siin kirjas on, on täpselt ühtemoodi mõeldud nii sulle kuin mulle. Ja jos täällä on jotain lupauksia opetuslapsille, Jumalan lapsille. Ja kui siin on mingeid tõotusi Jumala lastele või jüngritele. Niin, ne tarkoittaa ihan sinua yhtä lailla kuin minuakin. Se siis tähendab nii sind kuin mind. Herra haluaa, että seurakunnasta tulee kasvava ja ravittu väki, joka pystyy tekemään työtä. Jumal tahab, et tema kogudusest tuleb kasvav ja terveks tervendatud selline armee, kes on võimeline tööd tegema. Ja että kaikista tulee työntekijöitä. Ja et kõikidest saaksid töötegijad. Herra sanoo, Jeesus sanoo itse meille raamatussa. Jeesus piiblis ütles meile isä. Johanneksen evankeliumin 15. luvussa. Johannese 15. peatükis. Sitä, että te ette valinneet minua. Et mitte teie ei ole mind valinud. Vaan minä valitsin teidät. Vaid minä valisin teid. Ja asetin teidät. Ja asetasin teid. Että te menisitte. Et te läheksitte. Ja kantaisitte hedelmää. Ja kannaksitte vilja. Ja että se hedelmä pysyisi. Ja et see vili jääks püsima. Jeesus ei tarkoita tällä sitä. Jeesus ei mõtle sellega siin seda. Että nyt minä olen ottanut teidät omakseni. Et ma olen nyt võtnud teid enda omaks. Ja nyt minä olen teille niin kuin joku orjapiiskuri. Ja nyt minä olen niin kuin mingi orjapidaja teille. Minä olen kuin diktaattori. Või kuin diktaattor või? Ja minä määrään sinua, että teet tämä näin. Ja siis ma käsin, et sina pead seda tegema. Ja jos et sinä tee näin. Ja kui sa ei tee niimoodi. Niin minä potkasen sinua helvettiin. Siis minä lihtsalt löön su sinna põrgusse. Jeesus ei sanonut tällä tavalla. Jeesus ei öelnud seda niimoodi. Mutta moni meistä pelkää juuri tällaista elämää. Aga mõni meist kardab just, et selline see elu ongi. Että antautuisi hänelle. Et ta peaks nagu andma ennast või alanduma tal. Koska monilla meistä on väärä käsitys. Mõnel meist on nagu vale arusaamine. Että miksi Herra sanoo tällä tavalla. Et miks issand ütleb niimoodi. Että te menisitte ja kantaisitte hedelmää. Et te läheksite ja kannaksite vilja. Miksi hän tällä tavalla vaatii? Et miksi ta nõuab seda niimoodi? Miksi tässä on tällainen pakko? Et miksi se on selline, et peab minema? Monista näistä raamatun kohdista, kun sä luet, niin sä voit tulla tuntemaan tai ymmärtämään, että siellä käsketään, että se on pakko. Et kui sa loed seda kirjakohti, siis mõnes kohas nagu on selline tunne, et see on nagu üks käsk või et sa nagu pead seda ja, tegema. Ja jos et sa tee niin. Ja kui sa siis ei tee niimoodi. Niin sa koed, että sa oot huono Jumalan lapsi. Siis sa tunned, et sa oled üks halb Jumala laps. Sa koed, että minä en ole hyvä. Ja sa tunned, et sa ei ole hea. Ja minä epäonnistu jatkuvasti. Ja et ma jätkuvalt epäonnestun. Ja koska mä en osaa olla
olla niin kuin Jeesus määrää minua. Ja kuna ma ei oska olla nii nagu Jeesus tahab, et ma oleksin. Niin mä petän hänen luottamuksensa. Et siis ma nagu petan tema lootust. Ja siksi Jeesus ei rakasta minua. Ja sellepärast siis Jeesus ei armasta mind. Koska minä en ole hyvä opetuslapsi. Sest ma ei ole hea jünger. En tiedä kuinka monelle täällä oli, joista tämä tunne on tuttu. Ma ei tea palju teille teist selline tunne siin tuttav on. Että sä koet tämmöistä joka hetki, kun sä ajattelet, että sun täytyisi tehdä jotain. Et sa tunned sellist asja iga kord, kui sa tunned, et ma pean midagi tegema. Ma uskon, et see on üllatava monela tämmöne asia. Ma arvan, et see on üllatavalt paljudel see selline tunne. Ja see on surullista. Ja see on väga kurb. Koska me emme ymmärrä sitä, et miksi Jumalan tahto on tällainen. Sest me ei mõista, miks Jumala tahe on selline. Me üritame ümmärtää mielellämme ja järjellämme. Me üritame oma mõistuse ja meeltega seda mõista. Ja kyllä me ajatellaan, että kyllä se on ihan totta, että kyllä Jeesus niin paljon teki minun puolestani, että kyllä minunkin pitäisi jotain tehdä hänen vuoksensa. Ja siis me mõtleme, et ongi õige, eks ju, et Jeesus ju tegi minu eest nii palju, siis pean ju mina ka talle tegema palju. Ei ka totta. Aga kas ei ole nii või? Mm? Ja sen takia me ajatellaan, että kyllä minun täytyy tehdä. Ja sellepärast me siis mõtleme, et ma pean tegema. Koska Jeesus tegi niin palju minun puolestani. Sest Jeesus tegi ju minu heaks nii palju. Mutta sitten minulle tulee suorittaminen ja vaatimus. Aga sellega tuleb mulle see, et ma pean ja ma pean suorittama. Ja sitten mä yritän. Ja siis ma üritan. Ma üritan ja üritan ja üritan. Ja ma üritan ja üritan. Ja kui ma olen aikani üritanud. Ja kui ma olen siis piisavalt üritanud. Niin mä huomaan, et en mä ole kuitenkaan onnistunut. Ja siis ma näen ja saan aru, et ma pole absoluutselt mitte milleski onnistunut. Ja taas ma olen pettynyt itseeni. Ja taas ma olen ise endas pettunut. Ja taas ma olen tuottanut pettymyksen Herraa. Ja taas ma olen alt vedanud Jeesust. Ja taas minä koen, että minä en voi olla, ottaa vastaan hänen rakkauttansa. Ja siis ma jälle tunnen, et ma ei või tema armastust vastu võtta. Ja vielä pahinta siinä on se. Ja kõige halvem veel selle juures. Että moni uskova elää jatkuvassa pelossa. On see, et mõni usklik elab jatkuvalt hirmus. Että jos en minä onnistukaan tekemään oikein. Et kui mul ei õnnestu nüüd õigesti teha. Niin jospa minä en pääsekään perille. Et siis ma äkki ei jõuagi kohale. Jospa minä en olekaan pelastettu. Ja äkki ma ei olegi isegi päästetud. Jospa minä sittenkin joudun kadotukseen. Ja äkki mind ikkagi siis kuidagi nagu, mind ootab hukatus, jah. Äkki jos sa oot rehellinen itsellesi ja sille, mitä sa sydämessäs koet. Et kui sa oled nüüd aus ise enda vastu ja vaatad seda, mida sa oma sydämest tunned. Niin mä uskon, että hyvin monella täälläkin istujilla on tämän tunne. Siis ma usun, et nii mõnelgi siin istujal on selline tunne. Amen. Amen. Mutta näin ei tarvitse olla. Aga nii ei pea olema. Koska näin ei evankeliumi sano meille. Sest evankeelium ei ütle meile seda. Kun me olemme saaneet tulla pelastukseen. Kun me olemme päästetud saanud. Niin se on Jumalan teko. Siis see on Jumala tegu. Ja kun Jumala teki tämän kaiken. Ja kun Jumal tegi kõik selle. Niin hän on luvannut, että hän myöskin pitää meistä huolen. Ja siis ta on lubanud, et ta peab meist, et ta hooli, kannab hoolt meie eest. Hän rakastaa meitä. Ta armastab meid. Ja siksi hän on lubanud, että me olemme hänen lapsiansa loppuun asti. Ja ta on lubanud, et me oleme tema lapsed kuni lõpuni. Kun me olemme hänen omiansa. Kui me oleme tema omad. Ja me uskomme häneen. Ja me usume temasse. Kukaan ei vahingossa joudu pois armosta. Siis mitte keegi kokematta ei kukku ära tema armust. Kukaan ei vahingossa uskoon tultua enää lipsahda helvettiin. Siis mitte keegi kokematta, kes on tulnud usku, ei kukku sinna põrgusse. Roomalaiskirjan 8. luvussa. Rooma 8. peatükis. Ensimmäisessä jakeessa. Ja Rooma 8. esimene 1. Sanotaan ihan selkeästi tämä asia. Öeldakse selle kohta väga selgesti. Roomalaiskirjan 8. luku ja ensimmäinen jae. Rooma 8. ja 1. Nii ei ole siis nüüd mingisugust hukka mõistmist neile, kes on Kristuses Jeesuses. Amen. Amen. En tiedä, teidän käännöksessä ei ole varmaan siellä perässä enää mitään tuossa ykkösjakeessa. Et, on. Esimeses. On. Joo, niin kuin joissakin käännöksissä suomen kielellä myöskin löytyy ja sitten englanninkielisissä jatko tälle. Et mõnedes tõlgetes, nii eesti keeles kui ingliskeeles kui soome keeles ka läheb see esimene salm veel edasi.
Siellä sanotaan, ja jotka eivät vaella lihan, vaan hengen mukaan. Se on, et need, kes käivät mitte liha, vaid vaimu järgi. Oletko kuullut tällaisesta? Olet kuullut sellaista. Ja tämä tuottaa monta kertaa lukijalle ongelmia. Ja see toob nendele lukejatele või tekitab probleeme teine. Ja myöskin nämä muut kohdat tässä 8. luvussa. Ja veel mõned kohad siin 8. peatükis. Koska siellä puhutaan tästä lihan mukaan elävistä. Sest siin räägitakse liha järgi elamisest. Ja siellä sanotaan 5. ja 6. jakeessa näin. Ja viiendas, 5-7. jakeessa näin. Ja 5. kuni 7. salmini ta ütleb. Sest kes elavad liha järele, nende meel on suunatud lihalikele asjadele. Aga kes elavad vaimu järele, neil vaimsetele asjadele. Sest liha mõtteviis, see on surm, aga vaimu mõtteviis, see on elu ja rahu. Sellepärast, et liha mõtteviis on vaen Jumala vastu, sest ta ei alistu Jumala käsule ega võigi alistuda. Ja vielä kun se lukee tämä uskova tämän 8. jake. Ja siis usklikud loevad veel seda 8, või kes sellesse usuvad niimoodi, loevad seda 8. salmi. Kes siis liha meeles on, need ei või olla Jumalale meelepärased. Niin nämä sanat alkavad pyörimään siellä mielessä. Ja siis need sõnad hakkavad niimoodi meie mõtetes keerlema. Okei, no Jumalan sana sanoi, että ne, jotka ovat Kristuksessa, Jeesuksessa, niin ei ole kadotustuomiota enää niille. Et okei, et need, ta sõna ütleb, et need, kes on Jeesuses Kristuses, neil ei ole enam mingisugust hukkamõistu. Mutta sitten täällä puhutaan näistä lihanteoista. Aga siis hakatakse rääkima lihateudest. Jos me lihan mukaan elän. Et kui me liha järgi elame. Niin se ei voi olla mieleen Jumalalle. Et see ei ole Jumalale meelepärane. Eikä voi olla otollinen Jumalalle. Ja ei või olla vastuvõetav Jumalale. Ja siellä puhutaan siitä, että ne ovat toisiansa vastaan. Ja siis öeldakse, et need on teine teise vastu. Ja sitten alkaa miettimään, että no jos tässä on tällä tavalla, että jos mä nyt lihan mukaan elänkin. Ja siis mä hakkaan mõtlema, että aga kui mä nyt elän liha järgi. Niin sekö tarkoittaa sitten, että no silloin mä pääsen sitten, tai joudun sitten kadotukseen. Ja siis se tähendab, että siis mä olen ju kadunut. Sitten mä alan miettimään, että no olenko minä Jeesuksessa Kristuksessa. Ja siis mä hakkaan mõtlema, että kas mä üldse olen Jeesuses Kristuses. Koska siellä sanotaan, että jos minä olen Kristuksessa Jeesuksessa. Sest siinä öeldakse, että kui ma olen Kristuses. Niin silloin ei ole mitään kadotustuomiota. Et siis ei ole mingit hukkamõistu. Ja nämä on hyvin vaikeita asioita ymmärtää. Et need on üsna sellised tõsised asjad, et neid mõista. Mutta tässä sanotaan 9. jakeessa hyvin yksinkertaisesti. Aga 9. salmis öeldakse väga selgelt. Aga teie ei ole liha meeles, vaid vaimus, kui Jumala vaim tõepoolest asub teie sees. Aga kellel ei ole Kristuse vaimu, see ei ole tema oma. Amen. Tässä on se vastaus yksinkertaisuudessa. Ja siin on see väga selge vastus. Koska jos sinä olet tullut uskoon. Kui sa oled saanud usklikuks. Silloin sinä olet tullut Jumalan lapseksi. Siis sinust on saanud Jumala laps. Ja Jumalan pyhä henki on tullut sinun sydämeesi. Ja Jumala pyhä vaim on tullut sinu sydämessä. Se on tullut sinetiksi sinne sinun sydämeesi. Ja ta on nagu pitser sinu sydämessä. Ja se on oleva siellä merkkinä lunastuksen päivään asti. Ja se on nagu yks märk kuni lunastuse päevani. Jumala on laittanut sinettinsä. Jumal on pannud ühe pitseri. Sydämen pyhän hengen. Pyhä vaimu sun sydämessä. Ja se on merkkinä lunastuksen päivään asti siitä, että me saamme perinnön. Ja se on märk lunastuse päevani, et me jõuame pärale. Ja sinä tiedät sen uskossa. Ja sa tead seda oma sydämessä usutamassa. Että koska Jumalan sana lupaa näin. Et kuna Jumala sõna niimoodi lubab. Että kun sinä olet tullut uskoon. Et kui sa oled tullut usku. Niin sinä olet silloin saanut hengen. Siis sa oled saanud vaimu. Vaikka sinä et olisi täyttynyt vielä pyhällä hengellä. Kuigi võibolla sa ei ole veel täyttunut pyhä vaimuga. Jos sinä et olisi saanut sitä kokemusta, että sinä olet täyttynyt pyhällä hengellä. Või sulle ei ole seda kokemusta, että sinä niin olet täyttunut pyhä vaimuga. Silti ensimmäisestä sekunnista alkaen pyhä henki on sinussa. Aga sellegi poolest sellest esimesest sekundist on pyhä vaim sinuga. Koska muuten sinä et olisi Jumalan lapsi. Sest muidu vastasel korral sa ei oleks Jumalan lapsi. Ja sen perusteella sinä tiedät. Ja sellel alusel sa tead. Että sinä et ole myöskään lihan vallassa. Et sa ei ole liha meelevallas. Sinä olet hengellinen ihminen. Sa oled vaimne inimene. Ja hengellisenä ihmisenä tulet pysymään. Ja vaimse inimesena sa jääd pysymään. Koska sinä olet Kristuksessa. Sest sa oled Kristuses. Ja silloin ei ole mitään kadotustuomiota. Ja neile ei ole mingit hukkamõistu. Halleluja. Halleluja. Se on valtava vapautus. Se on meeletu vapautus. Meissä on tuo turmiollinen liha.
Meissä on tuo turmiollinen liha. Et meissä on selline nagu mässav liha või? Se on langennut syntinen liha. Se on langenut, se on patune liha. Mutta Jumalan sana kauttaalta ilmoittaa meille. Aga Jumal oma sõna kaudu ilmutab meile. Et kun me oleme tulleet uskoon. Et kui me oleme tulnud usku. Niin sen jälkeen henki hallitsee meissä enemmän kuin liha. Siis sellest alates vaim valitseb rohkem meie üle kuin meie enda liha. Amen. Amen. Katsotaan Galatalaiskirjeestä. Vaatame Galaatiakirja. Galatalaiskirjan 5. luvussa. Galaatia 5. Siellä sanotaan näin 16 ja 17 jakeessa. Salmi 16 ja 17. Aga ma ütlen, käige vaimus, siis te ei täida mitte liha himusid, sest liha himustab vaimu vastu ja vaim liha vastu. Need on üksteise vastu, et te ei teeks seda, mida te tahate. En tiedä, onko teidän käännöksessä sanottu näin, että nämä ovat nimittäin toisiansa vastaan. Et meie tõlkes on ka öeldud, jaa, need on üksteise vastu. Niin, että te ette tee sitä, mitä tahdotte. Ette ei teeks seda, mida te tahate. Se on ihan yhtä lailla sanottu ja, siellä. Just. Ja mä ymmärtäisin näin, että tässä on pieni semmoinen käännösvirhe. Et ma sain aru, et siin on üks väike tõlkeviga. Jotkut käännökset kääntävät sen toisella lailla. Et mõned tõlked tõlgivad seda teist moodi. Kuningas Jaakon käännös. King James version. King Jamesi tõlge. Ja suomalaisia ja sitten englantilaisia monia käännöksiä sanoo toisella lailla. Ja mõned suome- ja inglisekeelset tõlked ütlevad teist moodi. Kun siellä sanotaan, että liha himoitsee henkeä vastaan. Kui siin öeldakse, et liha himustab vaimu vastu. Ja henki liha vastaan. Ja vaim liha vastu. Ja sehän on ihan totta. Et see on ju tõde, eks ju? Mut sitten sanotaan siinä perästä, että nämä ovat nimittäin toisiansa vastaan. Ja siin ütleb, et need on üksteise vastu. Jotte te tekisi sitä, mitä tahtoisitte. Ette ei teeks seda, mida te tahate. Tai sitten niin kuin kuningas Jaakon käännös sanoo, että so that ye cannot do the things that ye would. King James ütleb, et nii, et ei teeks seda neid asju, mida te võiksite teha. Mm, tai se, et te ette voi... Sooviksid, või sooviksid, niin, te ette voi tehdä, niin että ette voi tehdä niitä asioita, joita haluaisitte. Ja, et ei või teha neid asju, mida te tahaksite. Niin kuningas Jaakon käännös sanoo voimakkaasti tämän asian. Et King Jamesis piiblista ütleb nagu seda kohe väga otse välja. Siksi liha ja henki ovat toisiansa vastaan. Et sellepärast on liha ja vaim üksteise vastu. Et kun me oleme hengessä. Et kui me oleme vaimus. Niin henki on vahvempi kuin liha. Siis vaim on võimsam kui liha. Kun me oleme uudesti syntyneitä. Kui me oleme uuesti syntynyt. Niin me emme voi tehdä silloin sitä, mitä meidän lihamme tahtoisi. Et siis me ei või teha seda, mida meie liha tahaks teha. Amen. Koska mehän emme voi vaeltaa omassa voimassa. Sest me ei või elada nagu oma enese jõus. Koska jos meidän uskon vaelluksemme olisi kiinni siitä, kuinka minä onnistun. Et kui meie usk nagu põhineks sellele, et kuidas minul asi õnnestub. Tai kuinka sinä onnistut. Või kuidas sinul see asi õnnestub. Niin silloinhan me koko ajan häviäisimme. Siis me tegelikult kaotaksime koko ajan. Ja siksihän meillä on pyhä henki. Ja selleks meil ongi püha vaim. Koska hänellä on ainoana voima. Kuna temal ainukesena on vägi. Joka on kukistanut synnivallan. Kes on võitnud patuvõimu. Joka on voittanut kuoleman vallan. Kes on võitnud surmaväe. Joka on voittanut saatanan vallan. Ja kes on võitnud saatanaväe. Vain hänen voimassansa. Vaid tema väes. Meidän syntinen lihamme voi taipua. Meie patune liha nagu... taibua. Paindub, jah. Eikö vaan? Ja, on amen. Vain hän voi saada voiton meissä olevasta syntisestä lihasta. Ainult püha vaim võib saada võidu meie lihas olevast patust. Ymmärrätkö? Saat sellest aru, jah. Mutta tämä ei onnistu meiltä. Aga see ei onnestu meil. Koska heti kun sinä alat yrittämään. Sest nii pea kui sa hakkad yrittama. Sinä näet, että minulla on lihan tekoja. Siis sa näed, et ma teen lihategusid. Niitä kaikkia himoja, mitä tuossa sitten luetellaan. Ja siis kõik need himud, mida me sit piiblist loeme. Ja samalla lailla, kun sa yrität miellyttää Jumalaa. Ja siis samal ajal sa proovid Jumalale meeldima. Tekemällä jotain. Tehes midagi. Niin yhtä lailla sinä epäonnistut siinä kuin tässäkin. Ja siis ühel ajal, või korraga sa siis epäonnistut nii ühes kuin teises. Sinä ajattelet, että okei, nyt minä olen niin hurskas, vanhurskas.
Ja siis sa tähendab ja siis ma mõtlen et oh ma olen nii õigeks mõistetud või nii õige. Et mina kannan vaid tätä hengen hedelmää. Et mina kannan või kannan seda vaimu vilja. Ja nyt minussa on rakkautta ja iloa. Ja siis ma mõtlen oo minus on armastust ja rõõmu ja rauha ja pitkämielisyyttä ja kannatlikkust ja ystävällisyyttä, hyvyyttä ja sõbralikkust ja headust uskollisuutta, sävyisyyttä. Ja sellist ustavust ja... Sävyisyyt ja itsensä hillitsemistä. No ösaga, et ma kontrolli, enese kontrolli ja... Niin, jos sinä ajattelet, että no nyt minä olen näin vanhurskas ja kannan hengen hedelmää. Ja kui sa siis mõtled, et ma olen nyt nii õige ja kannan selliseid vaimuvilju. Niin sitten kun sinä olet näin vanhurskas ja tapaat jonkun ystävän. Ja kui sa siis selline õige oled ja siis kohtad oma sõpra mõnda. Ja oikein menet oikein onnellisena ja rauhallisena ja hyvällä mielellä ja rakkautta täynnä häntä kohtaamaan. Ja siis sellise õnneliku ja rõõmsana ja sellise täis armastust lähed siis kohtuma. Hyviä uskovien pitää, eikö vaan? No niin, nagu üks õige usklik peaks olema. Mutta sitten kun hänellä ei olekaan hyvä päivä. Aga kui temal siis ei ole hea päev olnud. Niin hän sanoo jotain tosi ikävää. Ja siis ta ütleb sulle no midagi üsna no. Sellist iga ebameeldivat. Niin sinulla on edelleen siinä tilanteessa hymy päällä. Ja sinulla on siis selles olukorras veel endiselt selline naeratus näos. Ja ulkoist semmoinen ilo ja vapaus. Ja väljapoolt on selline rõõm ja vabadus. Mutta sinun sydämessäsi alkaa jo kiehumaan. Aga sinu sydämes hakkab juba midagi keema. Ja kaikki se, mitä sinä yrität siinä tehdä. Ja kõik see, mis sa siis yrität teha sellel ajal. On sinu oma tekoasi. On sinu oma teod. Ja kun sydämessäsi sinä kuitenkin koet toisin. Ja kui sa siis oma sydämes tunned ikkagi teisiti. Niin sinä pois lähdet sieltä. Siis sa lähed sealt ära. Ja sa oled tosi vihane. Ja sa oled päris vihane. Tosi vihane itelles. Kohe päris vihane ise enda peale. Ja sitten sille toisellekin. Ja selle teise peale ka. No, ensiksi vihane itelle. Kõigepealt tuled ise enda peale vihane. Että minä taas lankesin. Et ma taas kukkusin läbi. Ei minä pystynytkään olemaan niin rakastava ja iloinen ja vapaa. Ja ma ei suutnudki taas jälle olla selline vapa ja rõõmus ja armastus täis. Ja sa oot sille toiselle vihane, että miksi sen nyt piti tulla huonolla päällä vastaan. Ja siis sa oled selle teise peale vihane. No miks ta sellise jama päevaga sinu peale, sinulle vastu piti? Että olisi tullut silloin, kun mä rukouskokouksesta lähdin. Ta oleks ju võinud tulla ju mõni see päev, kun ma kuskit palve koosolekult tulen. Silloin minä olin henkeä täynnä. Vot siis ma oleksin alles vaimu täis. Ta olisipa silloin tullut, kun minä tuli ylistyskokouksesta. Või oleks ta siis tullut minu juurde, kun ma ylistyskoosolekult tulen? Silloin minä olin niin henkeä täynnä. No siis ma olin ikka kohe vot nii vaimu täis. Mutta kun ei. Aga ei. Ümmärrätkö? Saad aru, millest ma räägin. Mun kaikki omaa ponnistelua. Se kõik on meie oma ponnistus. Ja see on kaikki oma vanhurskautta. Ja see kõik on see minu oma õiksus. Ja me pääsemme vain eteenpäin antautumalla. Aga me pääsemme või me liigume edasi ainult kui me alistume. Me pääsemme vain, että me antaudumme Herran työlle. Me pääsemme ainult siis, kui me alistume Issanda tööle. Tunnustamme, että me emme voi. Ja tunnistame, et me ei suuda ise. Me nöyrymme. Ja me alandume. Koska me tarvitsemme nöyryyttä. Me vajaamme seda, et me alandume. Me tarvitsemme rehellisyyttä. Me vajaamme ausust. Että me tunnustamme kaikki ne omat puutteemme, mitä meillä on. Et me tunnistamme kaikki neid oma enda puudusi. Itsessämme meillä ei ole mitään hyvää. Meis endis ei ole mitte midagi head. Itsessämme me emme voi tuottaa mitään hyvää. Ja ise me ei suuda ka teha midagi head. Ja kun me tällaisena ihmisinä vaellamme uskovina... Ja kui me siis selliste inimestena elame usklikena, niin meillä on jatkuva vuoristorata elämässä. Siis meillä on selline jatkuv selline Amerika rada meie elu on jatkuv selline. Amen. Amen. Tunnistatko itsesi tästä? Kas sa tunnistad, et sa oled selline teinekord? Hyvä. Muutamia ja. Sellaisia on minun lisäkseni. Lisäksi minulla on veel mõned. Halleluja. Mutta kun me opimme tämän asian pikkuhiljalleen. Aga kun me tasapisi õpime seda. Niin silloin me alamme näkemään, että Jumalahan on tehnyt minussa työtä. Siis me hakkame märkama, et Jumal on mus juba tööd teinud. Ja toiset alkavat näkemään. Ja teised hakkavad seda märkama. Että mitä on tapahtunut. Mis temaga juhtunud on. Ja oikeastaan sinä hämmästyt, kun sinä et ole yrittänyt mitään pitkään aikaa. Ja siis sa imestad, et
Et ole üritanud pitkään aega. Ja siis sa imestad ja mõtled, et oo, ma pole juba pikemat aega midagi üritanud. Koska sa oled nii monta kertaa küllästynyt siihen, et aina epäonnistud. Sest sul tegelikult on juba siia maani sellest, et sa kogu aeg epäonnistud. Niin jossain vaiheessa sa lopetad se yrittämise. Ja siis ühel hetkel sa lõpetad selle isetekemise. Jossain vaiheessa sinun voimasi ovat viety kokonaan pois. Ja ühel hetkel on sinu jõud täiesti otsa. Ja silloin sa pettynenä huudat Jumalalle. Ja siis pettununa hüüad sa Jumala poole. Ei, minä ei jaksa enää. Ma ei jaksa enam. Ja sä luovutat. Ja sä loobud. Ja Herra siellä ylhäällä riemuitsee. Jippii! Ja issand seal üleval rõõmutsee. Jee! Tätähän minä olen yrittänyt jo 10 vuotta. Et seda ma yritän juba 10 aastat. Tätähän mä olen yrittänyt lapsi rakas sinulle puhua jo 50 vuotta. Et armas laps, ma juba 50 aastat yritän seda sulle öelda. Herra iloitsee, jippii. Ja issand rõõmustab seal taevas. Vihdoinkin se ymmärsi. Lõpuks sa sai aru. Vihdoinkin siltä voimat loppuivat. Lõppude lõpuks su jõud sai otsa. Halleluja. Halleluja. Eikö valtavaa? On võimas. Mä kerron sulle valtavan ihmeellisen sellaisen yksinkertaisen niin kuin ilmestyksen Raamatusta. Ma räägin sulle, jagan sinuga ühte sellist võimast nägemust se Biiblist. On, se on Johanneksi evankeliumissa myös. Se on Johannes evankeliumis. Se on siellä 15. luvussa. Ja 15. peatykis. Ei me nyt lueta sitä, mutta siellä sinä olet lukenut sen kohdan. Et me ei hakka seda siin praegu lukema, aga sa oled kindlasti ise lukenut seda juba. Ja siellä puhutaan viinipuusta. Ja seal räägitakse viinapuust. Eikö vaan? On ju. Olet lukenut joskus? Olet vahe seda mõnikord lukenut või? Ja siellä on se kohta, jossa hän sanoo, että minä olen totinen viinipuu ja minun isäni on viinitarhuri. Ja siin ta ütleb, et minä olen tõeline viinapuu ja mu isa on viinamäe aine. Ja te olete oksad. Ja te olete oksad. Ja jokaisen oksan minussa, joka ei tuota hedelmää, hän karsii pois. Ja iga oksa minus, kes ei kanna vilja, selle ta lõikab ära. Ja jokainen oksa, jonka tuottaa hedelmää, hän miten siellä puhdistaa, mm-hmm. että ja, se kantaa enemmän hedelmää. Ja igat yhte, mis kannab vilja, tema puhastab, et se kannaks rohkem vilja. Ja sitten sä oot ajatellut. Ja siis sa oled mõelnud. Okei, no mä oon nyt se oksa siellä. Okei, ma olen nyt se oks seal. Ja mun pitää tuottaa hedelmää. Ja minä pean siis nyt vilja kandma. Muuten minut karsitaan pois. Muidu kõrvaldatakse mind ära. Johannes kastaja jo huusi siellä enne Jeesusta. Johannes risti ja hüüdis enne Jeesust. Te jo on kirves pandu puu juurelle. Et kirves on juba puu juurelle pandu. Jokainen puu, joka ei tuota hedelmää, katkaistaa ja heitetään tulee. Ja iga puu, mis ei kanna vilja, se võetakse maha ja heidetakse tulle. Ja nyt tässä mua pelottaa, jota mitähän tämä tarkoittaa. Ja siis ma papistan ja mõtlen, mis see nyt tähendab. Nyt Jeesus puhuu tässä asiassa, että hänessä minä olen oksa. Ja Jeesus siin räägib, et minä olen tema sees oks. Ja jos se minä, minä tuota hedelmää. Ja kui minä nyt ei kanna vilja. Niin minut karsitaan pois ja heitetään tulee. Siis mind kõrvaldatakse ära ja visatakse tulle. Eikö valtavaa? No on võimas, jah? Joo. Joo. No. Ja nyt sul on sellainen hirveä hätä, että mun pitää tuottaa hedelmää. Ja nyt on sul selline, noh, selline tõeline vajadus vilja kanda. Ja Jeesus vielä sanoo myöhemmin, että minä asetin, että te menisitte ja kantaisitte hedelmää. Ja siis veel Jeesus ütleb teille, että minä teid tõin ja ütlen, että te peate minema ja vilja kandma. Hui kauheeta, mitä on tapahtuvaa, jos mä en kanna hedelmää. Oh, houdus, mis nüüd saab, kui ma ei kanna vilja. Ja me yritämme siinä. Ja siis me hakkame taas jälle yrittämään. Mutta katsoppa sitä viinipuuta. Aga vaata seda viinapuud. Katsoppa sitä puuta, jossa on oksad. Vaata seda puud, kus on oksad. Sinä olet oksa siinä. Sinä olet yksi oks siellä. Minä olen oksa siinä. Minä olen yksi oks siellä. Ja nyt sä kuvittelet siihen puun, jossa on oksa. Ja nyt kujuta endale ette yksi puu, millel on oks. Mitä se tekee siellä? Mitä se oks teeb seal? On vain puun. Se on vain siellä. On vain siellä. Ei olisi heti tarvin oikeaa vastausta antaa. Hmm? Ei olisi heti tarvin oikeaa vastausta. Sä ei olisi pitänyt kohe oikeasti vastata. Olisi voinut ottaa, joo, ei se mitään. Ei ole okei, okay, kyllä. Mutta sä katsot sitä puuta ja oksaa siinä, niin se vain on siinä. Niin et kui sä vaatat seda puud ja seda oksa, siis se oks lihtsalt on. Eikö valtavaa? On ju, võimas, imeline. Ja Jumalan sana sanoo, että sinä olet tämä oksa. Ja Jumala sana ütleb, et sinä olet se oks. Mitenkä se oksa voi kantaa hedelmää? Kuidas se oks saab kanda vilja? Sano vaan. Ütle.
Sitten on kuin se neste, mahla menee sinne. Joo, menee sinne oksan. Joo. Amen. Amen. Siis oksa oli puussa. Oksa on puus. Ja neste kulkee puusta oksaan. Ja mahl voolab puusest oksa sisse. Ja sitten alkaa tulemaan hedelmää. Ja siis hakkavad tulema viljad. Eikö vaan? On jo niin. Onko vaikeeta? On se raske. Aa. On vaikeeta. On raske. Niin, koska sinä yrität tuottaa hedelmää. Sellepärast, että sa yrität või proovit seda vilja kanda, eks? Eikö se ole ihmeellistä? Se on jo imeline, on jo. Et se on näin helppoa. Et se on niin lihtne. Koska tämä kaikki on Jumalan työtä. Sest se kõik on Jumala töö. Ei sinun työtä eikä minun työtä. Ei sinu eikä minu töö. Ja siksi se onkin vaikeata. Ja sellepärast se ongi raske. Ihmiselle. Inimesele. Koska me haluaisimme tehdä jotain. Sest me tahamme teha midagi. Että me ansaitsisimme sen, mitä Jumala tahtoo antaa armosta. Et me teeniksime välja selle, mida Jumal tahab anda meile oma armust. Amen. Amen. Mida enemmän sa yrität, mida enam sa yrität, sitä vaikeammaks sun uskuelämä menee. Seda raskemaks sinu usuelu läheb. Mida vähemmän sa yrität, mida vähem sa yrität, sitä helpommaks sinu uskoelämä menee. Seda kergem ja lihtsam on sinu usuelu. Mida vähemmän sa yrität, mida vähem sa yrität, sitä enemmän sa tuotat hedelmää. Seda enam kannat sa vilja. Tämä ei sovi vaan ihmisjärjelle. Aga see ei sobi kuidagi inimese mõistusele. Mutta tämä on Jumalan korkeamman koulu oppia. Aga see on Jumala kõrgema kooli õppetund. Halleluja. Halleluja. Eikö valtavaa? On võimas. Sitten kun me ei yritetä mitään. Siis kun me ei yrittä midagi. Niin sitten mä ajattelen, että mä oon laiska. Ja siis kun mä ei yrittä midagi, siis mä mõtlen, että mä oon laiska. Mutta ystävää, niinhän sinä olet ja minä laiska. Aga sõber, nii ongi. Sina ja mina, me oleme laisad. Mutta tiedätkö, kun tuo Jumalan hengen voima virtaa meihin? Aga kujutate või mõtle selle peale, kui see Jumala vaimu vägi voolab meisse. Kun Kristuksen elämän vesi tulee meihin. Kui Kristuse, Jeesuse Kristuse elav vesi tulee meie sisse. Niin mitä enemmän me otamme vastaan levossa. Ja mitä enam me seda võtame rahus vastu. Mitä enemmän me väistymme syrjään. Ja mida enam me niinku tõmbume kõrvale, ja? Niin sitä enemmän hän saa meissä sijaa. Ja mida enam meie ise tõmbume kõrvale, seda enam saab tema meis ruumi. Sitä enemmän hän tulee esille meistä. Seda enam saab tema meis esille ja ruumi. Kun hän täyttää meitä. Ja kui ta siis täidab meid. Koska me olemme puussa. Sest me oleme puu küljes. Niin koko ajan tulee sitä virtaa. Siis koko aeg see asi voolab meisse. Ja sitä ei tule niin kuin vaan tipottaen noin silloin tällä. See mitte ei tilgu niimoodi. Ei silloin kun vaan hyvä tuuli on ulkona. Või siis kui väljas puhub niukene mõnus tuule. Eikä vain silloin kun aurinko paistaa. Või ainult siis, kui päike paistaa. Eikä silloin vaan, kun on myrskyä. Või siis, kun näiteks äike on. Või? Nämäkin vaikuttaa ulkoisesti siellä oksaan. Ja need asjad ka väliselt nagu mõjutavad seda ne oksa. Tuntuvat oksassa ulkoisesti. Ja nad nagu, ja need on tunda oksale nagu väljapuolta. Mutta siellä oksan sisässä. Aga seal oksa sees. Siellä virtaa jatkuvasti tämä elämän neste. Seal voolab jatkuvalt see eluvesi. Kun se vain on siinä puussa kiinni. Kui se oks on seal puus kiinni. Ja kun tämä elämän neste virtailee meissä. Ja kui siis see elu mahl voolab meissä. Kun me omistamme sen itsellemme. Ja kui me võtame selle endale vastu. Otamme sen vastaan. Võtame selle vastu. Teeme niin se antaa meille semmoisen elämän. Siis see annab meile sellise elu. Että me haluamme jakaa sitä eteenpäin. Et me tahame seda jagada teistele. Me haluamme sillä hedelmällä syöttää toisia. Ja et me tahame nende viljadega toita teisi. Me haluamme olla esillä ihmiste edessä. Ja siis me tahame olla inimeste ees. Me haluamme, että ihmiset näkevät, mitä meistä virtaa. Ja siis me tahame, et inimesed näeksid, mis meist välja voolab. He voivat tulla ja maistaa. Ja et nad võiksid tulla ja maitsta. He voivat olla meidän lähellämme. Et nad võiksid olla meie lähedal. Ja kokea jotain taivaallista. Ja kogeda midagi taevalikku. Oksa kantaa hedelmän toisia varten. Oks kannab vilju teiste ja. Oksa ei syö oma hedelmäänsä, eihän. Oks ei söö oma vilju ise. Vai oletko puistossa joskus nähnyt jonkun puun? Või oled sa kuskil parkis näinud mõnda puud? Joka on siellä piknikillä. Seal, kes on, meil on seal piknikul näinud. Ja syö omia hedelmiänsä. Ja siis sööb oma vilju. Oletko nähnyt semmoista? Olet näinud sellist puud? Ei, vaan ohikulkijat kun menevät.
Vaid need mööda minejad, kui lähevad sealt mööda. Ohikulkijad ottavad hedelmiä siitä. Siis need mööda minejad võtavad puu küljest. Ja ne tulevad ravituksi. Ja siis need on nagu toiduks. Halleluja. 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 Ja miten, kun sa oot kuullut monta kertaa, että ota vaan vastaan. Ja sa oled palju kordi kuulnud, et võta vastu. Ja sä vaan otat vastaan ja sä omistat se itsellesi, niin sä oot ihmetellyt, että mitä se tarkoittaa. Ja siis sa võtad vastu ja sa võtad selle nagu enda omaks ja siis sa mõtled, et mida see tähendab? Se on uskon kautta. Se on usu kaudu. Uskon kautta tähän sanaan. Usu kaudu sellesse sõnasse. Kun sä luet sanaa. Kui sa luet sõna. Niin sinä uskot sen, mitä siinä sanotaan omalle kohdallesi. Siis sa usud seda, mida siin öeldakse ise enda suhtes. Ise endale nagu. Kun sinä olet kerran täyttynyt pühällä hengellä. Kui sa oled täitunud juba korra püha vaimuga. Niin se riittää. Siis selles piisab. Kerran kun olet täyttynyt pühällä hengellä. Kui sa oled korra täitunud püha vaimuga. Niin siitä lähtien sinä olet aina täynnä püha henkeä. Siis sellest ajast alates oled sa alati täis püha vaimu. Vaikka sinusta ei tuntuisi siltä. Isegi siis, kui sinulle endale nii ei tundu. Mutta kun sinä omistat tämän uskon kautta. A kui sa võtad selle vastu usu kaudu. Niin sinä koko ajan pysyt täynnä püha henkeä. Siis sa püsid kogu aeg täis püha vaimu. Uskotko siihen? Usud sa sellesse? Ootko kokenut sen? Olet sä seda kokenut? Moni nyökyttää päätä. Hyvä. Moni noukuttaa. Se on hea. Minullakin tämä asia meinasi mennä hukkaan välillä. Et minä nagu kaotasin seda vahel ära. Koska minä katsoin enemmän tunteisiin. Sest ma vaatasin oma tunnette peale. Mä katsoin enemmän siihen, että mitä näkyväistä tuli niinku seurausta. Et ma vaatasin pigem selle peale, et mis nüüd nagu need tagajärjed või tulemused on. Et kun mina palvelin ihmisiä. Et kui ma palvetasin inimeste eest. Ja kun ma rukoilin heidän puolesta. Ja kui ma teenisin inimesi ja palvetasin. Ma olen katsomaan siihen tuloksiin. Siis ma hakkasin jälgima tulemusi. Ma olen katsomaan, et ei see vaikutakaan nyt sillä lailla. Ja siis ma vaatasin, et aga see üldse ei mõjugi niimoodi. Et sen täytyy olla, et mina en olekaan täynnä pühä henkeä nyt. Ja järelikult siis ma ei olegi praegu püha vaimu täis. Että ehkä huomenna. Aga võib-olla äkki homme. Ja sitten kun minä puristan oikein rukouksessa. Ja kui ma siis niimoodi palves niimoodi pigistan või niimoodi põhistan. Ylistan valtavasti. Ja siis võimsasti ylistan Jumalat. Ja sitten minä alan tuntemaan sitä, että nyt minä olen täynnä pyhä henkeä. Ja siis ma niimoodi tunnen, et ma olen täis pyhä vaimu. Silloin minulla on luottamus. Et siis mul on nagu lootus. Et nüüd, kun olis vaan tilaisuus. Et kui nüüd oleks võimalus. Niin kyllä nüüd tapahtuu. No nüüd juhtuks kindlasti midagi. Koska nüüd ma tunnen, et olen täynnä püha henkeä. Sest ma nüüd tunnen, et ma olen täis püha vaimu. Mutta yhtään sen enempää täynnä en ole silloinkaan. Aga tegelikult... En ole enempää täynnä silloinkaan. Aga ma ei ole siis rohkem täis. Se on vain tunne, joka minulla on. See lihtsalt on tunne, mis mul on. Koska me emme vaella tunteiden mukaan. Aga me ei ela oma tunnete. Emme vaella näkemisen mukaan. Ja me ei ela selle järgi, mida me näeme. Vaan me elämme uskon mukaan. Me elame usus. Vanhurskas elää uskosta. Õige elab usust. Halleluja. Ja kun sa alat uskomaan sen, että sinä olet täytetty pühällä hengellä. Ja kui sa siis nüüd usud, et sa oled täidetud püha vaimuga. Jonain kertana. Jonain kerta, joku kerta olet täytetty pyhällä hengellä. No kunagi, yksi kort olet täytetty. Niin sinä olet siitä lähtien joka päivä, joka yö täynnä pyhä henkeä. Siis sellest ajast alates olet sa iga päev ja öö täis pyhä vaimu. Ja kun te saatte voiman, kun te saatte pyhän hengen. Ja kui te saatte pyhä vaimu ja väe. Niin silloin te voitte tehdä kaikkea sitä, mitä Jeesus pyysi. Siis te voitte tehdä kõike seda, mitä Jeesus palub. Halleluja, olla hänen todistajansa. Oleme tema tunnistajat. Ja se on sitä, mitä Jumala tekee tänäkin päivänä. Ja se on se, mitä Jumala tänäkin teeb. Mä iloitsen tästä Raamatun kohdasta Markuksen evankeliumin 16. luvussa. Et mulle teeb palju rõõmu Markuse 16. Jaksatko vielä vähän aikaa kuunnella? Kas sa jaksad veel natuke kuulata? Mä oon puhunut aivan eri asioita, mitä mä oon ajatellut. Tegelikult ma räägin absoluutselt millestki muust, mitä mä tegelikult tahtsin rääkida. Halleluja. Halleluja. Mä itse koko ajan kuunnellut, että mitähän mä puhun. Ja mä ise kuulan koko ajan, millest mä räägin. Ja ehmetä, mihinkähän tää on menossa. Ja siis ise mõtlen, et kuhu see nyt siis justkord jõuab. No, se on nyt tällä lailla mennyt sitten. No, nyt on se niin läinud. Markuksen evankeliumin 16. luvussa. Markuse 16. Siellä luepas 15. jakeesta loppuun asti. 15. salmist kuni lõpuni.
Ja ta ütles neile, minge kõike maailma ja kuulutage evangeeliumi kõigele loodule. Kes usub ja keda ristitakse, see saab õndsaks, aga kes ei usu, see mõistetakse hukka. Aga tunnustähed järgivad neid, kes usuvad. Minu nimel nad ajavad kurje vaime välja, räägivad uusi keeli, võtavad üles madusid ja kui nad mõnd surmajooki joovad, ei tee see neile mitte kahju. Haigete peale nad panevad käed ja need saavad terveks. Lõpunasti. Ja issand Jeesus, kui ta oli nendega rääkinud, võeti üles taevasse ja ta istus isa paremale poolele. Aga nemad läksid välja ja jutlustasid igal pool ja issand töötas ühes nendega ning kinnitas sõna tunnustähtedega, mis pärast seda sündisid. Halleluja. Kenele tämä sana on? Kellele see sõna on? Teille. Teile. Meile. Meile. Meile kõigile, eikö vaan? Meile kõigile, on ju. Jos sinä oled Jeesukse opetuslapsi, nosta käsi ylös. Kui sa oled Jeesuse jünger, tosta käsi ylös. Oikein korkealle ylös. Onko kaikki täällä Jeesuksen opetuslapsia? Kas kõik on siin Jeesuse jüngrid? Hyvä. Tore. Niin, eli tämä kuuluu meille. Niin, et see kuulub meile. Ja kaikki, mitä siinä sanotaan, niin koska se kuuluu meille, niin se on totta, eikö vaan? Ja kõik, mis siin öeldakse, see kuulub meile ja see on ju tõdeks. Tuntuipa sinusta miltä tahansa. Ükskõik, kuidas sulle endale tundub siis. Eikö vaan? On ju niin. Vaikka sinusta tuntuisi, että ei nyt ole uskoa. Isegi kui sulle tundub, et ei, mul ei ole eriti usku praegu. Ei nüüd tunnu, et olisi voimaa. Ei, mul ei ole tunnet, et mul oleks eriti väge. Ei nüüd tunnu siltä, et voisin rukoilla jonkun puolesta. Mul ei tundu, et ma võiksin praegu kellegi pärast palvetada. Niin siitä ei ole kysymys. Siis ei ole selles küsimus. Vaan Jumalan sanan lupauksesta. Vaid selles, mitä Jumala sõna lubab. Ja mitä tässä tarvitaan, että kun sillä sanotaan, et joka uskoo? Ja mida selleks vajatakse, kui siin öeldakse, et kui keegi usub? Uskoo mitä? Usub millesse? Uskoo Jeesukseen, niin kyllä. Ja usub Jeesusesse, ja. Mutta mitä se tarkoittaa? Aga mitä se tähendab? Hänen sanansa. Tema sõna, ja. Kyllä. Ja. Eli hyvin yksinkertaista, eikö vaan? Et väga lihtne on see. Jos sinä uskot, että Jeesus on Jumalan poika. Et kui sinä usud, et Jeesus on Jumala poeg. Ja että Jumala on hänet herättänyt kuolleista. Ja Jumal on tema üles äratanud niin surnuist. Niin sinä pelastut. Siis sind päästetakse. Ja kun sinä olet joskus sen uskonut. Ja kui sinä kunagi ei uskunut. Niin sinä pelastuit. Siis sinä nyt päästesid. Ja kun sinä uskot tämän, mitä Jeesus sanoi. Ja kui sinä usud seda, mitä Jeesus siin ütles. Niin se riittää. Siis sellest piisab. Eikö yksinkertaista? Niin lihtne se onkin. Se on se usko. Eli minä uskon, että Jeesus on Jumalan poika. Ehk uskon siis see, et mina usun, et Jeesus on Jumala poeg. Ja hän on antanut minu syntini anteeksi. Ja ta on annud mulle minu patud anteeksi. Ja sitten minä uskon, että kun Jeesus on sanonut. Ja siis ma usk, kui ma usun, et Jeesus on öelnud. Että menkää. Et minge. Kaikkeen maailmaan. Kõike maailma. Ja saarnatkaa evankeliumia kaikille luodulle. Ja kuulutage evankeeliumi kõigele loodule. Niin minä uskon sen. Siis ma usun seda. Että minä voin lähteä. Et ma võin minna. Ja minä uskon sen, että silloin kun minä lähden. Ja ma usun siis, et kui ma lähen. Ja sanon, saarnaan evankeliumia jollekin. Ja kuulutan evankeeliumi kellelegi. Puhun Jumalan sanaa. Räägin Jumala sõnaa. Niin nämä merkit seuraa. Siis need tunnustähed järgivad mind. Ja nyt kun minä lasken tämän sairaan päälle käteni. Ja kui ma nüüd selle haige peale panen käe. Nyt minusta ei kyllä tunnu yhtään, että olisi väkevä voima päällä. Mulle ei tundu, että mulla oleks mingi väkev vägi või võim sees. Ei kuumuta kättä yhtään. Ja käsi ei lähe kuumaks üldse. Eikä näytä tuo kaatuvan tuo sisarkaa. Ja see õde ei paista ka üldse kukkuvat maha. Mutta kun minä vaan uskon. Aga kui ma lihtsalt usun. Että se on Jumalan sana. Et see on Jumala sõna. Ja hänen lupauksensa. Ja tema tõotus. Että minulla on oikeus. Et mul on õigus. Laskea käteni sairaan päälle. Panna käed haigete peale. Niin Jumala pitää huolen siitä. Siis Jumal kannab sellest hoolt. Että hänen sanansa tulee käymään toteen. Et tema sõna tuleb esile. Ja hän paranee. Ja tema paraneb. Amen. Amen. Minä olen rukoillut. Minä olen palvetanut. Minä voin mennä eteenpäin seuraavan puoleen. Ja siis ma võin minna edasi järgmise juurde. Ja tuntuu, miltä tuntuu. Ja tundub mulle nii, nagu see mulle parasega tundub. Näytti, miltä näytti. Kas paistis midagi välja või paistnud? Niin sillä ei ole mitään merkitystä.
Sellel ei ole mingit tähtsust. Mutta tietenkin, jos minä alan epäilemään. Aga kui ma nüüd hakkan kahtlema. Että onkohan se totta? Et kas see on tõde? Onkohan se sanonut Jumala, että minullekin on annettu tämmöinen mahdollisuus? Et kas see sõna on öelnud, et mullekin on antu. Että voikohan hän minuakin käyttää? Et ta võib mind ka kasutada. Niin silloin se meni pieleen. Siis see nagu läheb hukka. Koska minä en ole silloin uskonut Jumalan sanaa. Sest ma ei ole uskonut Jumalan sanaa. Koska Jumalan sana sanoo, että joka uskoo. Sest Jumala sõna ütleb, et kes usub. Kaikille, joka uskoo. Kõigile, kes usub. Hän on antanut tämä oikeuden. Ta on annut selle õiguse. Eikö vaan? On ju nii. Ja valtavaa. Se on võimas. Ja kun tämä ihminen on tässä tullut rukoiltavaksi. Ja kui see inimene on tullut siia, et tema eest palvetatud. Niin jos hän uskoo, että Raamattu sanoo näin. Ja kui tema siis usub, et piibel ütleb nõnda. Et tuo on ihan Jumalan lapsi. Et see inimene on, on Jumala laps. Ja nyt se sen takia laittaa käden minun päälleni. Ja ta selle pärast paneb oma käed minun koska peale. Jumalan sana sanoo, että minä tulen terveeksi, kun toinen rukoilee minun puolesta laskien käden päälle. Sest Jumala sana ütleb, et ma saan terveeks, kui keegi teine paneb minu peale käed ja palvetab mu ees. Niin hänen uskonsa yhtyy tähän rukoilija uskoon. Siis selle selle usk, kelle ees palvetatakse, ühineb selle palvetaja usuga. On oikein tupla usko. Siis on topelt usk. Niin varmasti tapahtuu, eikö vaan? Siis kindlasti midagi juhtuu. Mutta jos tämä rukoukseen tuleva vähän epäilee. Aga kui see palvele tuli ja natukene kahtleb. Eikä katsokaan Jumalaan, eikä hänen sanansa. Ja ei vaata mitte Jumala ja tema sõna peale. Vaan katsoo siihen rukoilijaan. Vaid vaatab seda, kes palvetab. Ai, se on tommone. Ah, se on selline. Voikohan Jumala tuota käyttää? Ei tea, kas Jumal teda üldse võikski kasutada. Onkohan Jumala koskaan käyttänyt tuota? Ei tea, kas Jumal teda üldse kunagi kasutanud on. Jos ei alkaa mitään tämmöistä epäilemään. Ja se on selline kahtlus, mis tuleb. Ja sitten jos sille rukoilijalla on vielä se epäilys. Ja siis kui veel sellel palvetajal on ka kahtlus. Niin katastrofi on valmis. No siis on katastrofi. Eikö vaan? Olemas. Ja, mä näin yksinkertaisesti haluan tämän kertoa. Ma tahan teille selle asja niimoodi lihtsaks teha, eks? Ja auttaa siinä minua itseään ja sinua. Ja ma tahan aidata sind ja ise ennast ka selle. Että kun me tänään rukoillaan sun puolesta. Et kui ma hakkan täna palvetama sinu eest. Niin että me yksinkertaisesti vaan uskotaan. Et me siis väga lihtsalt ja väga selgelt usume. Uskotaan vaan yksinkertaisesti, että tämä on Jumalan sana. Usume siis niimoodi lihtsalt, et see on Jumala sõna. Ja mitä se sanoo? Ja see, mida ta ütleb. Niin se on totta. See on tõde. Eikö vaan? Eikä katsota ihmisi. Et me ei vaata inimese peale. Ei katsota siihen rukoilijaa. Ei palvetaja peale. Eikä katsota itseään. Eikä ka ise ennast. Luotetaan koko sydämestä, että Jumala toimii, eikö vaan? Kogu sydämest loodame, et Jumal tegutseb. Eikä ihmetellä, että kun ei tunnu miltään. Ja ärme siis imestä või mõtle, et ma ei tunnud midagi. Koska monta kertaa käy niin, että kun sä et tunne mitään. Sest vahel on nii, et kui sa ei tunne midagi. Niin silloin Jumala tekee työtänsä. Siis Jumal just teeb tööd. Joskus on niin, että voit tuntea valtava Jumalan voima. Ja vahel on nii, et sa võid tunda sellist võimast Jumala ligiolu. Ja saat olla kupsa kaaduttune lattialle. Ja siis sa niimoodi opsti oled pikali põrandal maas. Saatad jopa lendää vähän aikaa. Ja sa nagu lendadki isegi natukene aegaselt. Toiselle poole. Sinna teisele poole kuhugi. Ja saatad olla jopa pooli tundia tai tunnin siellä. Ja siis sa võid olla seal pikali mingi pool tundi või tund aega juba. Mut sinä lähdet täältä pois. Ja siis sa lähed siit ära. Sinä et olekaan parantunut. Ja sa ei ole terveks saanud. See oli vain kokemus. See oli lihtsalt üks kokemus, üks tunnetus, tundmine. Nämä asiat on yliluonnollisia. Need asjad on üleloomulikud. Ja nyt tänään, kun me rukoilemme. Ja nyt tänään, kun me hakkame palvetama. Niin luotetaan vain Jumalan sanaa. Siis loodame ainult Jumala sõna peale. Ja tänään Herra tekee ihmeellisiä asioita. Ja täna teeb Jumal imeellisiä asju. Koska Jumalan sana sanoo. Sest Jumala sõna ütleb. Että Jeesus Kristus. Et Jeesus Kristus. On sama. On see sama. Eilen. Eile. Tänään. Täna. Ja iankaikkisesti. Ja igavesti. Ja koska hän on sama. Ja kuna tema on sama. Me ihmiset muutumme ja vaihdumme täällä maapallolla. Me inimesed siin muutume ja vahetume siin maailmas. Ole erinäköisiä, eri kokoisia ihmisiä. Olemme eri moodi ja eri suurust. Mutta Jumala pysyy samana. Aga Jumal on se sama. Ja se, mitä Jeesus teki maan päällä vaeltaessaan. Ja see, mitä Jeesus teki, kui ta maa peal ringi käis. Sitä hän tekee tänään. Seda ta teeb ka täna. Tänään täällä. Täna ja siin. Minkä takia? Miks? Siksi, kun minä olen täälläkö?
Sellepärast, et mina olen siin täna. Siksi, kus sina oled täälläkä. Või sellepärast, et sina oled siin täna. Ei. Ei. Vaan koska hän on täällä. Vaid sellepärast, et tema on siin. Halleluja. Mä en meinannut saarnata mitään tämmöstä tänään. Ma ei plaaninud mitte midagi. Ma olin suunnitellut julistaa sulle yksinkertaista evankeliumia. Ma tegelikult plaanisin kuulutada lihtsat evankeliumi. Ja voimakasta evankeliumia. Ja võimast evankeliumi. Ja olin suunnitellut, että mä kerron sulle, kuinka Jeesus parantaa. Ja ma mõtlesin, et ma räägin sulle, kuidas Jeesus tervendab. Ja sitten ma ajattelin, et ma kerron sulle parandumisihmeist. Ja siis ma mõtlesin, et ma räägin sulle tervenemise imedest. Mul on tuolla laukussa semmoinen lista. Et mul seal kotis on üks selline nimekiri. See ma voisin nähdä näyttää ja siellä on yli 140 parandumistodistusta. Ja ma võiksin sulle näidata, seal on 140 tervenemist või tunnistust tervenemise kohta. Mitä Jeesus on tehnyt? Mitä Jeesus on teinud? Ihan tässä muutamia vuosi aikana. Nende viimaste aastate jooksul. Mutta mitään tämmöistä mä en saanut kertoa sinulle. Aga ma ei saanud sellest sulle siin rääkida. Mutta nyt meidän täytyy vaan uskossa luottaa. Aga nyt me peame usus lootma. Että kun me aloitamme rukoilemaan. Et kun me hakkame palvetama. Mitä ikinä sinulla on. Siis mitä iganes sul on. Onko sulla sairautta. On sul mõni haigus. Onko sulla minkälaisia kipuja tai särkyjä. On sul mingit valu või piina kuskil või midagi. Onko sulla silmäsokeana. Või on sul silmadega midagi. Onko sulla kuuro korva. Või on sul kõrv, mis ei kuule. Onko sulla mükkäkieli. Või oled sa keeletu. Onko sinä ramba. Või oled sa lombakas. Puutuuko sinulta sormi? Või puudub sul mõni sõrm? Onko sinulla syöpä? Või on sul vähk? Onko sinulla joku muu parantumaton sairaus? Või on sul mõni muu parandamatu haigus? Ei mitään ole väliä. Sellest ei ole vahet. Ei mitään ole väliä, koska Jeesus on täällä. Ei ole vahet, sest Jeesus on siin. Ja kun rukoillaan sun puolesta. Ja kun ma palvetan su eest. Niin katso Jeesukseen. Siis vaata Jeesuse peale. Koska Jeesus haluaa auttaa sinua tänään. Sest Jeesus tahab sind täna aidata. Jeesus haluaa koskettaa ja parantaa tänään. Jeesus tahab sind puudutada ja tervendada täna. Ja mä haluan pyytää sinua. Ja mä palun sind. En tiedä, minkälaiset on teidän sunnuntain kokoukset yleensä. Ma üldiselt ei tea, millised on teie pühapäevased. Mutta mä haluan pyytää sinulta rohkeasti. Aga ma tahan paluda sinult julkeasti. Että tuo niitä sairaita ihmisiä sunnuntaina. Et too pühapäeval kaasa neid haigeid inimesi. Jotka eivät yleensä tule. Kes üldjuhul ei tule. Tuo sairaita ihmisiä. Tuo haigeid inimesi. Vaikka minkälaisia sairaita ihmisiä. Mis iganes haigus neil võib olla. Vaikka eivät usko Jeesukseen. Et nad ei pruugigi isegi Jeesusesse uskuda. Tai ovat menettämässä uskonsa. Või on nad kaotamas usku Jeesusesse. Niin rukoillaan kaikkien sairaiden puolesta sunnuntaina. Palvetamme pühapäeval kõikide haigete. Onko se pastori okei? Okay? On se okei. Okay. Joo. Mm-hmm. Koska mä en tiedä tosiaan, mitenkä sunnuntai kokous yleensä menee. Et ma ei tea, miten se pühapäevaset koos olet. Mä olen niin varma siitä, että Herra tulee yllättämään monet. Ma olen nii kindel selles, et issand üllatab nii mõndagi. Hän on viime aikoina üllättänyt minut nii monta kertaa. Ta on viimastel aegadel üllatanud mind ennast nii mitmel korral. Ma olen nähnyt näitä sairaita parantuva yhä enemmän ja enemmän. Ma olen näinud haigeid paranemas järjest enam ja enam. Ja parantumattomista sairauksista myös. Ja parandamatutest haigustest. Juuri kun tulin tänne, niin soitin aamulla Suomessa. Et ma, kun ma tulin just siia, ma helistasin Soome. Että olimme tuolla vajaa puolitoista viikkoa sitten Haminassa. Et puolitoista nädalat tagasi me olimme Haminas. Ja siellä oli telttakokoukset. Ja seal olid telgikoosolekud. 3 päivää oli telttakokoukset. 3 päivää olid. Ja sellainen pieni teltta, johonka mahtuu noin 50 ihmistä. Ja se oli sellainen väike telt, kuhu mahtus 50 inimest. Ja Herran läsnäolo ja voima toimi siellä väkevällä tavalla. Ja issanda ligiolu ja vägi toimis seal. Aivan samalla tavalla kuin joka kokouksessa. Täpselt nii nagu igal koosolekul. Josta olen joka kokouksesta, lähes joka kokouksesta kuullut todistuksia. Ja ma olen peaaegu, et igal koosolekul kuulnud tunnistusi. Että Herra on parantanut. Et issand on tervendanud. He iloitsivat siellä tuossa puhelimessa tuo ystävä. Ja siis seal, kun ma helistasin neile, siis mu sõber nagu rõõmutsas. Kuinka eräs siellä ystävä oli saanut avun.
Kuidas üks sõber oli abi saanud? Hänellä oli jalkojen osalta valtavasti kipuja. Et tal oli jalgades olid suured valud. Ja hän ei ollut pystynyt kunnolla liikkumaan ja lenkkeilemään. Ja ta ei saanud korralikult liikuda ja ta ei saanud käia. Mutta kun hän oli ollut rukoiltavana. Kun hän oli ollut rukoiltavana. Aga kui tema eest oli palvetatud. Niin nyt hän on käynyt lenkillä. Siis nyt on ta käinud matkamas. Hän on käynyt lenkillä. Jooksmas lausa. Joo, ja aivan hiki tuotane on virrannut, kun hän on käynyt lenkillä. Ja ta on jooksunut niin, että lausa hiki voolab. Ja mä kysyin sitten tältä Tapio veljeltä. Ja siis mä kysyisin oma vennalt Tapiolt. Aha, että sinä oli ilmeisesti kuluneet polvet sitten. Et siis tal ilmselt olid nagu põlved, kui ta... Nekö oli sitten aiheutunut, että hän ei ole voinut liikkua. Et see oli vist see põhjus, miksi ta liikkuda. Kun hän puhui, että tällä naisella oli vähän ehkä painua. Kui ta ütles, et sellel naisel oli ka natuke oli helposti kaalu, nähtävä. Ülekaalu. Et see oli, noh, ta oli nagu kergelt väljapaistav. Niin kuin minnekin. No niin kuin minä umbes. Mm. Mutta hän sanoi, että ei. Ta ütles ei. Mutta hän oli fibromyalgia. Tal oli hoopis mingi fibromyag. Se on, tiedä minkä niminen se täällä on sitten. Et ma ei teagi, kuidas... Mutta se on tämmöinen autoimmuunisairaus. Se on mingi autoimmuunsushaigus. Se on pehmytkudosreuma. Mm. No, se on mingi... pehmette kudede rauma. Joo, se on sellainen joku parantumaton sairaus. Ja se on parantamaton Mutta nyt hän oli käynyt lenkillä ja hän oli iloinut siitä, että mitään kipuja ei ole. Ja nyt ta oli käynyt jooksmas ja rõõmutses, et üldse polt valus. Ja sen lisäksi hän sanoi, että hän on saanut noin 20 todistusta. Ja sitä ütles, että on saanut veel 20 tunnistusta. Että ihmiset saivat siellä avun vaivoihinsa. Et inimesed said abi oma vaevades. Ajattele, tällainen pieni lauma koolla. Et mõtle, kui selline väike rühm või inimesi... Eri koos. Ihmisiä kolmen päivän aikana. Eri inimesi kolme päeva jooksul. Ja nyt hän oli kuullut jo 20 todistusta. Ja ta oli selle hulga peale kuulnud juba 20 tunnistusta. Ja varmasti on muitakin. Ja ma usun, et on veel neid. Halleluja. Halleluja. Herra tekee ihmeitä tänä päivänä. Issand teeb imesid tänasel päeval. Amen. Amen. Vaikka sinusta ei tunnu nyt miltään. Isegi kui sa ei tunne midagi. Niin se on oikein hyvä olotila. Siis see on üks väga hea selline olemine. Nyt ei mennä tunteilla mihinkään suuntaan. Et me ei lähe tunnette järgi. Mutta aletaan rukoilemaan. Aga hakkame palvetama. Ja mä pyydän, että tähän eteen laitetaan tämmönen rivi. Ja ma palun, et siia ette tuleks rivi. Näin rivi just. Joo. Et rivi inimesi. Ja aletaan rukoilemaan sinun puolestasi, mitä ikinä sinulla on. Niin me hakkame palvetama su eest, mis iganes sul siis on. Ja tule tänne eteen nyt, kun me aloitamme tuossa ylistää pastori taustalla. Et tule siia ette, kun me hakkame ylistama pastori. Ihan rohkeasti tänne, tehdään tänne rivi. Ja teemme julkeasti rivi. Rukoillaan yhdessä täällä sitten. Ja palvetamme siis ühes koos. Jos sinä olet täysin terve, etkä tarvitse mitään Herralta, niin älä tule. Kui sa oled täiesti terve ja sai vaja issandalt midagi, mutta niin kuin siis tässä alussa kysyin, että oletko sinä tullut tänne, odotat saavasi Herralta jotain. Aga niin nagu ma alguses kysisin, et kas sa tulid siia, et saada midagi issandalt. Vaikka et olisikaan sairas. Et isegi kui sa ei ole haige. Niin silti sinä voit saada jotain Herralta. Siis ometigi võid sa saada midagi issandalt. Koska hän aina siunaa. Sest ta alati õnnistab. Halleluja, tule vaan rohkeasti. Tule julgesti. Ja kun me olemme tässä kaikki yhdessä, niin katsomme vain Jeesukseen. Kun me olemme siinä yhdessä koos, nyt vaatamme kaikki Jeesuse peale. Me rukoillaan tässä yhdessä vielä. Ja me palvetamme siinä koos vel. Ja sitten mä tulen sinun kohdallesi. Ja siis mä tulen sinun juurta. Ja laitan tätä öljyä vähän sinun otsaasi. Ja mä panen sun otsa ette natuke öli. Jeesuksen nimessä lasken käden sinun päällesi. Jeesusen nimellä panen oma käet sinun peale. Mä lyhyesti rukoilen vaan. Ja lyhidelt palvetan. Ja Herra tekee, mitä hän on luvannut. Ja Jeesus teeb seda, mitä ta on lubanud. Jos sä haluat sanoa sen sairauden, mikä sinulla on. Kui sa tahad öelda, mis haigus sulla on. Niin sano lyhyesti tulkille. Siis ütle lyhidelt minulle. Tulki yrittää sen kääntää suomeksi. Et ma yritän selle suome keelde panna. Halleluja. Ja mä pyydän, että ei katsota ollenkaan minuun. Ja mä palun, ärge vaadake minu peale. Ei ollenkaan ihmiseen. Ja üldse mitte inimeste peale. Mä toimin vaan tässä välikätenä. Et inimesed on nagu see vahendaja. Me pyydämme, että Jeesus tulee ja koskettaa. Me kutsume, et Jeesus tuleks ja puudutaks teid. Mua on niin häkellyttänyt se kohta Raamatussa. Et mind on nagu nii häkellyttänyt. No, se on hämmästyttänyt minua. Mind on nagu hämmastanud üks koht. Yhä uudestaan ja uudestaan.
taas ja taas. Koska siellä Luukkaan evankeliumi 9. luvussa. Se on Luukka 9. peatykissä. Muistaakseni 12. jakeessa. Vist oli 12. peatykissä. Siellä ilmoitetaan tällainen asia. Siellä ilmoitetaanko yksi järgmin asia. Että kun kansa tuli Jeesuksen luokse. Et kun inimesed, kun rahvas tuli Jeesuksen juurta. Niin Jeesus otti heidät vastaan. Siis Jeesus võtti sen vastu. Vaikka hänellä oli suruaika. Kuigi tal oli nagu leina aeg. Hän suri Johannes Kastajan, hänen sukulaisensa kuolemaa. Ta leinas ristiä Johannes oma sukulase surma. Mutta hän laittoi oman surunsa pois. Aga ta pani oma leina ja oma kurbuse. Ja hän katsoi sitä kansaa, joka kärsi. Ja ta vaatas seda rahvast, kes kannatas. Joka sairasti. Kes olid haiged. Jolla oli ahdistusta. Kellel oli kitsikust. Ja hän otti kansan vastaan. Ja ta võttis selle rahva vastu. Ja puhui heille Jumalan sanaa. Ja rääkis neile Jumala sanaa. Ja sitten mitä tämä kohta sanoo lisäksi. Ja mis seal veel siis nyt lisäksi öeldakse? Siinä sanotaan, että hän teki terveiksi ne, jotka parantamista tarvitsivat. Ta tegi terveks need, kes vajasid tervendamist. Hän teki terveiksi ne, ta tegi terveks need, jotka parantamista tarvitsivat. Kes vajasid tervendamist. Ja koko Raamattu kertoo meille. Ja koko Piibel ütleb meile. Kuinka Jeesus aina otti sairaat vastaan. Kuidas Jeesus alati võttis haiged vastaan. Aina otti syntiset vastaan. Alati võttis patused vastaan. Ja aina antoi heille avun. Ja alati aitas neid. Näin hyvä on meidän Herramme tänäänkin. Nii hea on meie Issand tänasel päeval ka. Näin hyvä hän on, että hän tekee sinulle. Tai niin hea, että teeb sulle. Juuri sitä, mitä sinä tarvitset tänä iltana. Just seda, mitä sinä vajat tänä õhtul. Jos sinulla on syntiä elämässä. Kui sinu elus on patt. Hän antaa sinun syntisi anteeksi. Siis ta annab sulle su patu anteeks. Hän ei syytä sinua. Ta ei syydistä sind. Vaan hän rakastaa sinua. Vai ta armastab sind. Ja on valmis antama anteeksi sinulle. Ja on valmis sulle anteeksi andma. Jaakobin kirjassa sanotaan. Jaakobuse kirjas öeldakse. Tunnustakaa toisillenne syntinne. Tunnistage üksteisel oma patud. Että te parantuisitte. Että te võiksite terveneda. Ja nyt kun me olemme tässä edessä. Ja kun me olemme siin ees nyt. Mä pyydän, että sinä siinä hetkessä nyt rukoilet. Ma palun, et sa praegusel hetkel palvetaksid. Jos sinä olet tänään tuntenut sydämessäsi. Kui sa oled täna tunnud oma südames. Että sinulla on syntiä. Et sul on patt. Jotain vastaan. Kellegi vastu. Jumalaa vastaan. Jumala vastu. Tai itseäsi vastaan. Või iseenda vastu. Pyydä siinä hiljaa rukouksessa. Siis palu vaikselt palvetada. Rakas Jeesus. Armas Jeesus. Minä olen syntinen ihminen. Minä olen patune inimene. Anna minun syntini anteeksi. Anna anteeksi mulle minu patud. Armahda minua. Anna mulle armu. Ja Jeesus antaa sinun syntisi anteeksi. Ja Jeesus annab sulle su patud anteeksi. Jos sinä näin rukoilit ja pyysit. Kui sa niimoodi palvetasid ja palusid. Niin mä julistan sinulle tänään. Siis ma kuulutan sulle tänään. Jumalan palvelijana. Jumala teenijana. Sinun syntisi on anteeksi annetut. Sinu patud on anteeksi antud. Jeesuksen nimessä. Jeesuse nimel. Isä, me rukoilemme. Isä, me palume. Ja pyydämme. Ja palvetamme ja palume. Että sinä kosketat poikasi Jeesuksen kautta. Et sinä oma poja Jeesuse kaudu puudutaksid. Pyhän hengen voimassa. Pyhä vaimu väes. Jokaista sairasta, joka tuli sinun luoksesi Jeesus. Igat haiget, kes tuli sinu juurde Jeesus. Herra, sinä tiedät heidän sairautensa. Issand, sinä tead nende haigusi. Koska sinä kannoit heidän sairautensa. Kuna sinä olet kannut nende haiguset. Totisesti meidän sairautemme hän kantoi. Et tõepoolest, sinä kantsid meie haigused. Ja meidän kipumme sälytit päällesi. Ja meie valu. Kipumme sälytit päällesi. Laitoit päällesi. Ja võtsid enda peale meie valu. Kiitos Jeesus. Tänu Jeesus. Että tänäänkin olet sama. Et sa tänagi oled see sama. Ja tänäänkin parannat. Ja tänagi tervendad. Tänäänkin autat. Tänagi aitad. Tänäänkin täytät pyhällä hengellä. Tänagi täidät pyhä vaimuga. Kiitos Jeesus. Tänu Jeesus. Että pyhä hengen voima laskeutuu tällä hetkellä. Et pyhä vaimu vägi langeb just praegu. Jokaisen tarvitsevan päälle. Iga ühe peale, kes seda vajab. Ojena Herra kätesi. Isa, siruta oma käed. Ja paranna sairaat. Ja tervenda haiged.
Ja kiitos ja kunnia kuuluu sinulle yksin. Ja au ja kiitos kuuluu aino yksi sulle. Me ylistämme ja palvomme Herra sinua. Me ylistämme ja teenimeissan sinut. Kiitos Jeesus. Tänu Jeesus. Ja nyt minä tulen vuoron perään sinun luoksesi. Ja nyt minä tulen järjekorrasta juuri.